Oikein hyvää päivää ja lämpimästi tervetuloa mukaan meidän yhteiselle matkalle Erasmus Plus ja Euroopan solidaarisuusjoukot ohjelmien uuden ohjelmakauden pariin. Minun nimeni on Ernest Lawson ja toimin seuraavan 3 tunnin ajan teidän matkan johtajana, mutta onneksi teidän onneksenne minä en tee sitä yksin, vaan kanssani tällä matkalla on mukana ihastuttava Sandra Strömberg. Terve vaan. Kiitos paljon ja lämpimästi tervetuloa myös minunkin puolestani. Jos pitäisi kuvailla jollain sanalla sun fiiliksiä tällä hetkellä, niin minkä sanan valitsisit? Sana kutkuttava kuulostaa tosi hyvältä. Kutkuttava aika hyvä. Se on aika hyvä sana, se kuulostaa. Se antaa vähän sellaista jännittävää fiilistä, mutta innostunutta. Mutta positiivinen jännitys. Toivottavasti teillekin on kutkutus siellä mahan pohjassa, koska tästä tulee erinomainen 3-tuntinen. Päivän ohjelmassa meillä on tänään puheenvuoroja, joista sinä saat navigointiohjeita, ohjelmaviidakkoon, vinkkejä hankelaukun pakkaamista varten sekä välähdyksiä siitä, että miltä tulevaisuus kenties näyttää. Tavoitteena onkin tänään luoda teille rikastuttava matkakokemus Erasmus Plus ja Euroopan solidaarisuusjoukot ohjelmien parissa. Koko tämän matkan ajan teillä on mahdollisuus osallistua, koska meillä on erinomaisia puhujia täällä, mutta paljon kiinnostavan heidän puheenvuorosta tekee teidän kysymykset, kommentit ja ennen kaikkea palaute. Siellä on kuule chattikenttä auki tästä hetkestä alkaen. Laittakaa sinne mitä tahansa teille mieleen juolahtaa tämän päivän aikana. Kommentoikaa, osallistukaa äänestyksiin, olkaa aktiivisia. Nämä toiminnot löytyy tosiaan sieltä lähetysikkunan oikealta puolelta. Eikö tämä ole nyt heistä katsottuna? Eikö se ole oikein? Kyllä, just näin. Sieltä puolelta löytyy kaikki tarvittava. Meillä on itse asiassa jo päivän ensimmäinen äänestys käynnissä ja aktiivisena, joten käykääpä vastaamassa, että mitä sektoria te tänään edustatte. Sandra, mistä sä oot tänään tullut tänne meidän virtuaalistudioon? Tänne mä olen tullut tänään Imatralta, paikallisen teatterin lavalta. Okei. Entäs sä? No minä kuule tulin tuolta, mulla on semmoinen uusi tanssiharrastus, niin tulin suoraan tanssisalilta. Joo, kyllä. Sieltä tuli askeleita taas kokeilemasta. Kyllä. Me kuulisimme myös mielellämme teiltä, matkaseurojamme, miltä paikkakunnalta te osallistutte tälle yhteiselle lanseerausmatkalle. Tämän lähetysikkunan oikealta puolelta löytyy siis sanapilvitoiminnallisuus. Kirjoita sanapilven tekstikenttään paikkakunta tai kylä tai kaupunki, josta olet nyt, ja katsotaan kohta, että mistä meidän retkikunta on oikein kotoisin. Kyllä, en halua olla mitenkään puolueellinen, mutta plussaa saa, jos on Oulusta. Ja tämän yhteisen matkamme aikana sekä sen jälkeen voitte jatkaa verkostoitumista sosiaalisessa mediassa, esimerkiksi Erasmus Plus ja Euroopan solidaarisuusjoukot ohjelmien somekanavilla käyttäen näitä seuraavia hashtageja. Hashtag olemme vahvoja yhdessä, hashtag Erasmus+fi ja hashtag Euroopan solidaarisuusjoukot. Nämä ohjelmat löytyvät muun muassa Twitteristä ja Instagramista, joten kannattaa hyödyntää somekanavia myös matkan jälkipöhinöissä. Kyllä, jos minun kaltaiseni setämies osaa käyttää hashtageja, niin varmasti myös sinä pystyt siihen. Tämä on tosiaan tänään virtuaalinen matka ja se tarkoittaa, että sitä varten te tarvitsette erilaisia teknisiä laitteita. Joten me ollaan lisätty tälle tapahtuma-alustalle teknisiä vinkkejä ja ohjeita teille mahdollisia haastetilanteita varten. Tekniset vinkit löytyy tämän sivuston alalaidasta ihan omalta välilehdeltään. Mutta nyt meillä pitäisi olla tiedossa meidän matkaseuruemme lähtökohdat, eli mistä päin te tätä seuraatte ja mitä sektoria edustatte. Saadaanko me meidän ensimmäiset tulokset ruutuun? Siellä näkyy Helsinkiä, Espoota, Tamperetta, mutta ilahduttaa myös Kajaanista on porukkaa, Kirkkonummelta, Kuopiosta. Ai että terkkuja ympäri Suomen. Mikä kaupunki? Sieltä on bongattu myös Imatra. Imatra on bongattu. Hyvä, Imatra. Ja Oulu kans. Oulu. Hyvä, yes. Loistavaa. Yes. Tämä ei voi kuin onnistua tämä lähetys, kun meillä on oululaisia mukana matkalla. Nyt, kun me tiedetään, mistä päin te olette, niin on aika lähteä tälle matkalle. Ja vähän jännittävää, mutta mä en keksi parempaa tapaa aloittaa tätä matkaa, kun kutsua paikalle arvovaltaisia vieraita. Matkamme lähtötervehdyksen tulee kertomaan opetusministeri. Tervetuloa Li Andersson. Oikein lämpimästi tervetuloa, willkommen ja bienvenue kaikille. On ilo olla kanssanne aloittamassa näinkin tärkeää matkaa. Mä kuulun itse siihen sukupolveen, jonka Euroopan sisärajat aina ovat olleet auki. Mä olin liian pieni kokeakseni sitä mullistavaa tunnetta, kun Berliinin muuri kaatui ja rautaesiriippu laski.
Mä kuulun siis niihin, jotka periaatteessa milloin vaan on voinut heittää repun selkään ja hypätä laivaan, junaan tai lentokoneeseen ja seuraavana aamuna herätä toisella puolella Eurooppaa. Matkustamisen lisäksi minun sukupolveni on myös voinut nauttia Erasmus-vaihdoista, erilaisista nuorisotyön kansainvälisistä hankkeista ja leireistä. Mutta kansainvälisyys, vapaa liikkuvuus ja jaettu eurooppalainen identiteetti eivät ole aina olleet mitään itsestäänselvyyksiä. Euroopan nykyinen rauhan ja hyvinvoinnin kausi alkoi vasta siinä vaiheessa, kun aloimme kaataa turhia muureja ja aitoja väliltämme, keskustella sekä tehdä yhteistyötä kilpailun ja vastakkainasettelun sijasta. Se on tehnyt niin Suomesta kuin Euroopasta avoimemman, sivistyneemmän ja vauraamman. Kansainvälisyys nojaa aina avoimuuteen ja vuorovaikutukseen, ja ne ovat myös menestyksen elinehtoja nykyisessä globaalissa maailmassa. Kansainvälinen yhteistyö on myös elinehto sille, että me onnistumme ratkaisemaan tämän ajan suurimmat ongelmat, joille on tunnusomaista, että ne eivät jää yhden kansallisvaltion rajojen sisälle. Ilmastokriisin, sotien ja suuryritysten verovälttelyn kaltaisiin ongelmiin tartutaan kaikkein tehokkaimmin toimivalla, rajojen yli suuntautuvalla yhteistyöllä. Kansainvälisyys ja yhteistyö on myös ollut suomalaisen menestystarinan keskiössä. Avoimuus on paitsi auttanut meitä menestymään, myös mahdollistanut sen, että me ollaan voitu oppia toinen toiseltamme. Kansainvälisyys, kielitaito ja toisten kulttuurien edustajien kanssa toimiminen ovat nykymaailmassa luku- ja kirjoitustaitoon verrattavia elämässä pärjäämisen perusedellytyksiä. Mutta lasten ja nuorten mahdollisuudet saada kansainvälisyyteen liittyviä kokemuksia eivät ole tasa-arvoisia. Kaikkien perheillä ei ole varaa ulkomaanmatkoihin tai kansainvälisiin leireihin, eikä kaikkia nuoria välttämättä kannusteta uskomaan myös mahdottomilta vaikuttaviin unelmiin. Jokaisella nuorella, koululaisella ja opiskelijalla on siksi oltava mahdollisuus saada kansainvälistä kokemusta ja kansainvälistä kosketuspintaa. Samalla on varmistettava, että kokemus ulkomailla ei hidasta tai haittaa opintoja, vaan nimenomaan vahvistaa niitä. Ilmastonmuutoksen ja esimerkiksi väestön vanhenemisen värittämässä ajassa avoin ja vastaanottavainen tapa nähdä maailmaa ja sen mahdollistavat taidot ovat Suomelle tänään tärkeimpiä kuin koskaan. Erasmus syntyi minulle hyvin tuttuna vuonna 1987. Se on kasvanut muutaman tuhannen korkeakouluopiskelijan pienestä ohjelmasta satoja tuhansia eurooppalaisia vuosittain liikuttavaan Erasmus Plussaan. Plussansa Erasmus ansaitsi, kun ohjelma laajeni korkeakouluvaihdoista kattamaan koko koulutuksen kentän, nuorisotyön sekä liikunnan. Vuosien varrella ohjelmasta on päässyt hyötymään yli 300 000 suomalaista, ja Erasmus Plussasta on tullut elintärkeä työkalu liikkuvuuden, kansainvälisyyden ja yhteistyön edistämisessä. Jotain sen merkityksestä ja siihen liittyvistä tulevaisuuden odotuksista kertoo sekin, että ohjelman yhteiseurooppalainen budjetti on juuri alkaneella kaudella kaksinkertaistunut entiseen verrattuna. Nuoriso-ohjelmat alkoivat muutama vuosi Erasmuksen perustamisen jälkeen, ja Euroopan solidaarisuusjoukot jatkavat eurooppalaisia nuoria yhdistävien vapaaehtoisohjelmien kunniakasta perinnettä. Solidaarisuusjoukkojen alkutaival oli jokseenkin poikkeuksellinen, mutta se onnistui vakiinnuttamaan oman asemansa ja löytämään kohderyhmänsä jo ensimmäisen 3-vuotisen ohjelmakautensa aikana. Ja yli 1 miljoona nuorta rekisteröityi ohjelmaan. Solidaarisuusjoukot tarjoavat nuorille, myös muita heikommassa asemassa oleville, yhtäläisiä mahdollisuuksia osallistua entistä tasa-arvoisemman ja oikeudenmukaisemman yhteiskunnan luomiseen. Tavoite on tärkeä ja ajankohtainen aikana, jolloin yhteisiä eurooppalaisia arvoja
uhataan ja myöskin kyseenalaistetaan entistä enemmän. Suomessa nuorten ryhmät, kuntien nuorisopalvelut ja nuorisokeskukset ovat oppineet hyödyntämään solidaarisuusjoukkojen mahdollisuudet, mikä on erittäin arvokasta ja tärkeää. Kokemus, kontaktit, kielitaito ja kulttuurien yhteisymmärrys ovat valtavia voimavaroja sekä meille yksilöinä, ihmisinä että koko yhteiskunnalle. Myös työnantajat ja elinkeinoelämä arvostaa kansainvälisten jaksojen kerryttämää osaamista, kielitaitoa, kulttuurista herkkyyttä, mutta myös uteliaisuutta, sitkeyttä ja luovuutta. Sellaisia taitoja tarvitaan työelämässä jo tällä hetkellä ja varmasti tulevaisuudessa vielä entistä enemmän. Vaikka tämä globaali pandemia on tilapäisesti vaikeuttanut vapaata liikkuvuutta ja matkustamista, uskon, että kansainvälisen yhteistyön osalta paluu normaaliin tulee olemaan nopeaa, samoin kuin siitä seuraava kasvu. Vuonna 2019 Suomessa myönnettiin Erasmus Plus-rahoitusta 150 000 osallistujan vaihtojaksolle, ja tavoitteemme on luonnollisesti vielä tätä korkeammalla. Odotamme paljon myös solidaarisuusjoukkojen työltä tulevien vuosien aikana. Koronapandemia on myös korostanut kansainvälisen yhteistyön, vapaan tiedonkulun ja tutkitun tiedon tärkeyttä koko yhteiskunnalle. Olemme nähneet omin silmin, miten perustavanlaatuisen välttämättömiä tiedekasvatus ja tieteellisen ajattelun edistäminen ovat jokaisen kansalaisen perustaitojen rakentamisessa. Meidän menestyksemme lepää nyt ja tulevaisuudessa korkean sivistystason, monipuolisen osaamisen sekä aktiivisen kansainvälisen vuorovaikutuksen varassa. Ilman niitä me emme yksinkertaisesti tule toimeen. Kun mä lopuksi mietin minun Eurooppani ja ehkä myöskin omia matkustuskokemuksia Eurooppaan liittyen, niin tulee aina ensimmäisenä mieleen, kun mä matkustin rinkkaselässä Turusta Lontooseen. Idea oli siis matkustaa Lontooseen Turusta käyttämättä kertaakaan lentokonetta. Koska ei mahduttu yöjunaan, matkustettiin silloin lähijunilla läpi Saksan ja vaihdoimme junaa yhteensä 8 kertaa yhden yön aikana. Aamulla oli aikaa, kun herättiin, hieroa unihiekkaa silmistä Hollannista ja sitten suunnattiin lopulta laivalle, joka vei meidät perille Iso-Britanniaan. Maailma tuntui silloin saman aikaan sekä suurelta että pieneltä. Oli hämmentävää huomata, kuinka nopeasti loppujen lopuksi oli mahdollista kulkea toiselle puolelle Eurooppaa, siitä huolimatta, että raha oli opiskelijana todella tiukalla ja oltiin tehty linjaus siitä, että lentokoneeseen ei sitten matkan aikana astuta. Olemme siis paljon lähempänä toisiamme Euroopassa kuin mitä me arvaammekaan. Näillä ajatuksilla haluan toivottaa teidät kaikki lämpimästi tervetuloa mukaan tälle matkalle. Bienvenuto a tutti. Suuret kiitokset ministeri Anderssonille meidän matkamme avaussanoista. Ja koska me olemme täällä matkalla teidän kanssa, niin me haluttaisiin tosi mielellään kuulla, että onko teillä mitään kokemusta tai aiempaa kokemusta näiden ohjelmien parista. Äänestys on aktiivinen lähetysikkunan oikealla puolella, eli käykääpä sinne vastailemassa. Sinne vaan saman tien klikkailemaan. Sandra, pikkulinnut lauloi tai kuiskas mun korviin, että itse asiassa sulla saattaa olla jonkinnäköistä kokemusta näistä Erasmus Plus ja Euroopan solidaarisuusjoukot ohjelmista. Pitääkö tämä paikkansa? Kyllä, pitää paikkansa. Mä olen ollut mukana nuorissa vaikuttajissa, joilla on ollut siis Erasmus Plus-hankkeen rahoitus. Ja sen ideana on siis ollut kerätä 15-25-vuotiaita nuoria ympäri Suomea yhteen vaikuttamisen pariin. Meillä on ollut puheviestintäkoulutusta, ollaan keskusteltu puheen pitämisestä sekä ollaan tutustuttu paljon nuorisoseuroihin ja sen toimintaan. Sekä myös siitä on saanut tosi paljon kavereita ja päässyt tutustumaan ihmisiin ympäri Suomea. Se on ollut tosi kiva kokemus. Ai että, kuva minunkin nuoruudessani olisi jotain tuollaista ollut. Nuoret vaikuttajat. Kuulostaa todella kiinnostavalta. Käydään tässä välissä katsomassa, että millaista kokemusta teiltä, meidän osallistujilta, löytyy näistä ohjelmista.
No siellä 68% teistä sanoo, että on aiempaa kokemusta näistä ohjelmista. Sehän on mukavaa, mutta mukavaa, että nyt on myös mukana ihmisiä, kenellä ei ehkä ole aikaisempaa kokemusta. Nyt sitä voi sitten tätä kautta ehkä löytyä. Kyllä, eli itse asiassa oli hyvät vastaukset. Erittäin hyvät. Meillä on sekä uusia että jo kokeneita konkareita siellä linjoilla. Niinpä. Seuraavaksi meillä on ilo ja kunnia kuulla terveisiä Euroopasta asti, sillä linjoilla on EU-komission koulutuksen, nuorisoasioiden, urheilun ja kulttuurin pääosaston johtaja. Let's welcome Sofia Eriksson Watershot. Sofia, how are you today? Hello, nice to see you. I'm very well here in Brussels. From Brussels, okay. How's the weather in Brussels right now? Oh, I can tell you it's quite grey, as is usually the case here. Okay, but it feels sunny to be part of this launch event that you're hosting. It's so good to have you with us today. The stage is yours. Thank you so much. And thanks again for inviting me to be part of this celebration of the launch of the new generation of programs, Erasmus Plus and the European Solidarity Corps. Well, Erasmus Plus, which is turning 35 years next year, it's one of European Union's most successful and iconic programs. And its well-known brand is known as a positive image, not only in the Union itself, but actually also beyond its borders. And the program has offered life-changing experiences for more than 10 million people to study, to train and learn abroad over these 35 years. So it's really a great opportunity we can offer. Now, with this new generation of the Erasmus Plus program, we will, of course, build on the big success that it has shown over the years. And the popularity and simply that the program is so well known among so many in Europe. But of course, we would like to introduce some new challenges and some new opportunities in the program, and covering, as before, education, training, youth and sport. One of the things we would like to focus on is to make it more inclusive, because we see we need to make it more accessible for more learners, but also we want to take part, and the program should contribute to the green and the digital transitions that are facing our economy and society at this moment. And of course, we want the program to also contribute to the recovery efforts to mitigate the impacts of the pandemic. And especially to give a new light of hope now when new opportunities are available for mobilities to be relaunched. And also Erasmus Plus can contribute to a strong sense of belonging and a sense of being European, and that is also, of course, by encouraging also the diversity that the EU is made up of. To achieve all these ambitious objectives, it's really good that we have a strong and ambitious budget with more than 26 billion euros for 7 years. And it's almost a doubling compared to the predecessor program. And what is also good is that we will complement this by more than 2 billion from our EU's external cooperation instruments. And for sure, Erasmus Plus is key to support all our common policy agendas. And in particular, it will be a concrete step to make the so-called European education area a reality by 2025. And this is a genuine European learning space where we want it to be the norm to have the opportunity for a learning period abroad, where it should be also to gain recognition for those periods that have been gained abroad, and where language learning is encouraged for all, and where we can support also new forms of intense cooperation, for example, through our new flagship initiative, European University Alliances, but also Erasmus Plus, teacher academies and centers of vocational excellence. Next slide, please. So the European Solidarity Corps is a relatively new program, but it has become self-standing since a few years, but it has a strong roots in previous EU initiatives in the field of volunteering.
And the European Solidarity Corps targets organizations and young people who would like to engage in solidarity activities in a cross-border manner. And it can range from helping disadvantaged people to contributing to health and environmental action, or perhaps consequences of the prevention or consequences of extreme weather events. The big novelty for the new core is that volunteering is not only possible within Europe, but now also with a strong humanitarian aid angle and can help where needs are globally. So the program offers an opportunity to young people to not only make meaningful contribution to society, but also gain invaluable experience and develop new skills. Now, a dedicated budget of over 1 billion euro for the coming 7 years. We hope that we can offer opportunities for at least 270,000 young people to address societal and humanitarian challenges through volunteering. Next slide, please. So the new programs have been a very constructive process, we find, from the side of the Commission. It has been co-created together with national policymakers, with national agencies in charge of implementation, and actually beneficiaries themselves. So this will continue, we hope, over the coming years, because it is part also of the inherent structure of the program, that we can always improve and do better. Because the program has a bottom-up design, and that will help also Finnish organizations to also be part of this process and perhaps contribute even to the development of a European dimension in education, training, youth, sport, and volunteering. And to help and to combine this bottom-up nature to set a bit of vision common for all, we have included overarching priorities that you see here on the slide. So the first one is inclusion. This is very much linked to the values of our European social model and equal opportunities for all. So we want the programs to seek to be as inclusive as possible, to really increase the qualitative impact and to promote equal opportunities. And we will focus a lot on getting more people with fewer opportunities into the program. Of course, this has a wide definition. It can include people with disabilities, with educational difficulties, with people with a migrant background, or also people living in rural or remote areas. We also introduce actions that are of interest here because we think that mobility can start earlier to be more inclusive. So we have new actions for school pupil mobility or school class mobility. And of course, better financial support for purposes of inclusion, and even a fully fledged inclusion strategy with action plans at national level. The second big cross-cutting priority is a greener program. And the big European Green Deal highlighted actually the role of Erasmus Plus to engage people and be part of this process, this transition process. So we want the program to achieve more environmentally sustainable results, and also that we can foster sustainable behaviors through the program. And here, the cooperation with our national agencies are absolutely key. And it gives me the opportunity to thank the Finnish National Agency for its very strong commitment on green topics, and actually the valuable contribution that the agency did in analyzing the impact of CO2 emissions generated by mobility, and come up with ideas for a compensation scheme to make the Erasmus Plus program greener. Thank you very much for that. And we hope that both the Erasmus Plus and the European Solidarity Corps will be able to incorporate these green practices into all projects. And of course, we would like to have incentives or give some incentives for learners to take on an environmental friendly mobility. The program is also going to be more digital, in line with a Europe fit for the digital age. And clearly, we have all seen the pandemic that we had an accelerated transformation. So the program can here play an important role in preparing both individuals and organizations for this digital transformation. Of course, it means building digital skills and competencies for learners, for teachers and youth workers, but also
offer new flexible formats such as blended learning. They add, of course, to the menu because physical mobility is absolutely at the core, but they can make the menu broader. And also we would like to digitalize processes to make things simpler, both for students and for those who organize mobility. And we have that in the so-called European Student Card. And we have a brand new Erasmus Plus app that will hopefully really help students to facilitate their preparation and while being on a learning period abroad. Another key focus of the program is linked to youth participation and the encouragement to take more active part in the democratic life. And for this end, the Erasmus Plus program will support and have new activities included. One example is so-called youth participation activities, where this concerns youth-led, local and transnational initiatives that are run by informal groups of young people or youth organizations. And this can hopefully build bridges between young generations and decision makers, both at European and national level. Of course, the civic engagement is at the core of the European Solidarity Corps, and we see from surveys of those who took part that they tend to actually develop a stronger interest for democratic participation. And a really good news in this context is that, as recently announced by European Commission President von der Leyen, is to announce that 2022 will be the European Year of Youth. So, of course, both our programs will be able to contribute to this. Now, our programs will also contribute to a stronger Europe in the world, thanks to a stronger than ever international dimension. So we are opening up activities to the rest of the world. It concerns mobility of staff in higher education institutions for vocational education and trainer learners. And of course, we will continue with our excellent initiative of Erasmus Mundus. So here we will also be able to provide more dedicated scholarships for participation in such joint degree programs. And we are able to also provide more support for capacity building, especially in our neighborhood, in higher education, but also vocational education and training, youth, as well as sport. So in conclusion, the new Erasmus Plus and the European Solidarity Corps, they build on the unique opportunities and experiences of the last 30 years when it comes to Erasmus Plus, and soon 5 years for European Solidarity Corps, but introduce new actions that will hopefully contribute to a more inclusive, green and digital program. But let me then end my presentation by asking you actually to save the date for 22, because it will be an intense year. Not only it's the second year of the implementation of the new programs, but we will be able to celebrate the European Year of Youth and celebrate the 35 years and the 5 years of our two programs. So a lot of great opportunities for activities to take stock of these two flagship programs at European level, but also think about to improve and implement the new generation of programs. And what better opportunity than at that crossroads of these upcoming events to, from my side, I would like to take the opportunity to thank Mikko Nuponen once again for his dedication and competence along all those years as heading the Finnish National Agency. It has always been a great pleasure, Mikko, to work with you. And in that context, I would also like to welcome once again Mika Saarinen as the new director of the National Agency. And we look forward to work and tackling together the new challenges ahead of us and all the new opportunities we have on the table. Thanks again for inviting the European Commission to be here at this great launch of the two programs. Thank you, Sofia, for these valuable words and for joining our event. Kiitos minunkin puolestani. Aika hieno aloitus, hyviä puhujia. Kuulin kuitenkin, korvanappiin tuli tietoa, että kuten kaikilla hyvillä matkoilla, myös tällä matkalla on pientä turbulenssia välillä ja osa teistä on saattanut jossain välissä tippua meidän striimin parissa. Toivotaan, että loppumatkamme on tasaisempaa ja kaikki pysyvät mukana kyydissä.
Seuraavaksi matkamme jatkuu asiantuntijapuheenvuoron parissa. Toivotaan tervetulleeksi lavalle Suomen kansallisen toimiston uusi johtaja Mika Saarinen sekä hiljattain eläköitynyt pitkän uran tehnyt kansallisen toimiston edellinen johtaja Mikko Nupponen. Hei vaan Mika, hei vaan Mikko. Hei. Minkälaiset matkatunnelmat teillä on? Oikein hyvät, oikein hyvät. Matkalaukku jopa katto. Loistavaa. Oikea asenne, Mikko. Juuri näin pitääkin olla. Meillä on teille Vinopino-kysymyksiä. Me haluamme tietää vaikka ja mitä, mutta tässä vaiheessa haluaisin muistuttaa myös, että teidän ääni halutaan myös kuuluviin. Se chatti on vain ja ainoastaan sitä varten, että te voitte esittää meidän puhujille kysymyksiä. Mitä tahansa teillä herääkään mieleen, niin laittakaa chatti laulamaan, niin me saadaan varmasti parempia kysymyksiä kuin meidän omat kysymykset niin heidän korviinsa. Kyllä, aloitetaan kumminkin näillä meidän kysymyksillä ensin. Ja ensimmäinen kysymys tulee Mikolle. Eli sinä olet tehnyt pitkän uran kansainvälisyyden parissa ja ollut mukana EU-ohjelmissa niiden alusta saakka. Niin mikä on sinun mielestäsi kansainvälisyyden merkitys nyt ja tulevaisuudessa? Mä ajattelisin, että sitä merkitystä voidaan katsoa monella tasolla. Että jos ajattelee ihan Suomen näkökulmasta, niin kuten tiedämme, niin Suomi on kuitenkin vähän syrjäinen ja etäinen maa, josta voi olla vaikea lähteä muualle. Ja lisäksi Suomen elintaso ja toimeentulo riippuu kaupankäynnistä ja viennistä. Ja niin kuin Suomen näkökulmasta on kansainvälinen yhteistyö, kansainväliset yhteydet on aivan elintärkeitä. Ja sehän tarkoittaa myös, että me tarvitaan täällä ihmisiä, jotka osaavat tulla toimeen toisesta maasta tulevien tai toista kulttuurista tulevien tai toista kieltä puhuvien henkilöiden kanssa. He tarvitaan kansainvälistä osaamista. Mutta mä ajattelisin, että kansainvälisyys on kuitenkin paljon enemmän. Että usein niin kuin sanonut sillä, että jokaiselle ihmiselle tekee hyvä päästä pois siitä omasta pienestä punaisesta mökistä ja lähteä vähän isompiin vesiin. Että kansainvälisestä kokemuksesta niin sehän kuitenkin antaa sinulle uutta ajateltavaa, näet uudenlaista, opituutta, inspiroidut. Ja ei vaan sitä, että myös usein kun on ulkomailla, niin sitä näkee kotimaansakin uusin silmin ja oppii arvostaa myös niitä asioita, joita täällä on. Ja usein sitä sanotaan, että ulkomailla kun on, niin on kansainvälistä kokemusta, niin oppii myös tuntemaan itseään paremmin. Ja ehkä vielä se, että vielä kolmas taso se, että mikä koskee niin kuin yksilöitä, niin yhtä lailla se koskee organisaatioita, oppilaitoksia, yrityksiä, järjestöjä, että niillähän nykymaailman aikana on aivan elinehto, että on kontakteja ulkomailla, on kansainvälisiä verkostoja, nähdään mitä uusia käytäntöjä voitaisiin muualta tuoda ja yhtä lailla sitten ymmärtää ehkä paremmin, mikä täällä meillä on hyvin ja mitä ehkä voitaisiin viedä sinne. Näin. Tuli minusta erinomainen ajatus tuo, että joskus on lähdettävää kauas, että näkee lähelle. Mika, mitä ajatuksia tämä sinussa herättää? Ja vielä haluaisin tarkentaa sen, että kun me puhutaan tänään näistä Erasmus Plus ja Euroopan solidaarisuusjoukoista, niin voitko vielä tarkentaa, että kenelle nämä sun mielestä on oikein tarkoitettu? Kyllä, palaan kohta siihen, että kenelle nämä on tarkoitettu, mutta halusin kommentoida vain tätä asiaa, niin kuin tätä lähelle ja kaukaa, koska itse me puhutaan matkasta tänään, mutta mulle se on enemmänkin tämmöinen metafora jostain siis muusta, eli siitä kehittymisestä, mitä liittyy kansainvälisyyteen. Ja tämä on tärkeää nähdä, eli sehän voi olla, siihen ei tarvitse sitä fyysistä matkaa liittyä ollenkaan. Kansainvälistyä voi täällä ihan kotikoulussa, kotinuorisotoiminnassa ja sitä voi hakea yhtä lailla täältä kotoa. Ja niin Erasmus Pluskin ohjelma tekee. Eli Erasmus Plus-ohjelmahan tarjoaa siis mahdollisuuksia päiväkoti-ikäisistä seniorikansalaisiin asti. Kaikilla eri koulutusasteilla ja nuorisotoiminnassa ja urheilutoiminnassa. Eli hyvin niin kuin laajat mahdollisuudet ja hyvin suuri osa siitä tapahtuu täällä kotimaassa myös. Eli ne on yhteistyöhankkeita, mihin niin kuin tehdään verkostossa yhteistyötä yli rajojen, mutta ei ehkä lähdetäkään mihinkään. Toki sitten on myös vaihdot.
Ja siitä Erasmus-ohjelmahan on tietyllä tavalla tunnettu, että korkeakoulujen yliopistojen vaihdot. Mutta sitä se ei myöskään enää tänä päivänä ole, vaan on joka asteella ammatillinen koulutus, peruskoulut, lukiot, nuorisoala ja myös urheiluun on tulossa vaihtoja. Eli Erasmus-vaihto tulee tässä niin kuin 7 vuoden yli muuttumaan aika paljon siitä korkeakouluvaihdosta hyvin niin kuin laajaan käsitteeseen. No mikä näistä sua itseäsi niin kuin innostaa eniten, jos joku konkreettinen esimerkki haetaan? No ehkä kyllä se konkreettisin esimerkki on kyllä esimerkiksi vaikkapa päiväkotien niin kuin yhteistyö, koska jos miettii, että kansainvälistyä päiväkoti-iässä, niin onhan se aika haastava käsite. Mutta voi tosi hienoja kokonaisuuksia rakentaa, missä opitaan lauluja tai tehdään jotain piirustusprojekteja yhdessä yli rajojen ja jaetaan ne muiden kanssa. Ja siinä ei ehkä se kieli ole kovin niin kuin isossa roolissa ollenkaan. Tai sitten opitaankin joitain sanoja toisesta kielestä, mutta ei nyt ehkä toki mitään laajoja opintokokonaisuuksia. Ei varmastikaan opintopisteitä lasketa siinä. Niin, just näin. Kyllä. Sitten meillä oli Mikolle vielä, että mitä näillä ohjelmilla on sitten oikein saatu aikaan? No tuossahan alussa mainittiin, että nämä ohjelmat on nyt jo 35 vuotta vanhoja pian ja Suomikin taitaa tänä vuonna olla osallistunut 30 vuotta näihin ohjelmiin. Jos nyt ajattelee sitä tilannetta silloin 30 vuotta sitten, niin olihan silloinkin tietysti kansainvälistä toimintaa, että lukiolaiset lähti kielikurssille kesällä ja kyllähän jotkut lähti opiskelemaankin ulkomaille, mutta se vaati rahaa ja se vaati omia kontakteja ja verkostoja ja paljon vaivaa. Ja se ehkä se iso muutos tässä on, mikä on tullut, niin kyllähän nämä ohjelmat on tuonut tämän kansainvälistymisen yhä useampien ulottuville, niin kuin Mika tuossa kertoi, että niin kuin kaikki eri kohderyhmät ja muut. Et siinä tietysti on, niin kuin, raha on yksi tekijä, mikä niin kuin helpottaa, mutta ehkä ennen kaikkea niin musta näiden ohjelmien kautta on luotu tämmöinen iso koneisto, joka tukee tässä ja tekee tästä toiminnasta helppoa. On vuosittaisia hakukierroksia, jotka saattaa niin kuin eri toimijoita yhteen, antaa se inspiraatiota. Nyt haetaankin kumppaneita ulkomailta ja on kansainvälisyyskoordinaattoreja oppilaitoksissa, jotka auttaa, jos haluaa lähteä muualle tai sitten järjestää jotain kotimaassa, niin kuin Mika totesi. Että tällä tapaa niin kuin tämä apparaatus toimii ja se auttaa paljon. Ja aivan niin kuin Mika totesi kanssani, että se on laventanut nämä kohderyhmät, että eihän silloin 90-luvun puolivälissä niin ammatillisessa koulutuksessa niin tainnut olla kansainvälistä yhteistyötä juurikaan. Ja nyt tässä ennen koronaa, niin oliko se nyt joka 7., joka 8. ammattiin opiskeleva oli ulkomailla jonkinlaisessa vaihdossa ja sitä useampi sitten niin kuin tutustui sitten kansainvälisyyteen niin kuin kotimaassa. Että onhan se ollut aivan mahdoton niin kuin tällainen muutos ja sanoisin, että tässä nyt voidaan vähitellen varovaisesti alkaa puhua kansainvälisyyden tasa-arvosta ja se on se iso tavoite nyt varmaan tällä uudella ohjelmakaudella kanssa. No tuo on varmasti se kaikista merkittävin kärki, nimenomaan tuo tasa-arvoistava vaikutus. Meillä on varmasti paljon uusia toimijoita tuolla linjoilla ja katsomassa ja kuuntelemassa tänään. Onko sulla jotain vinkkejä siitä, että mistä lähteä Mika liikkeelle? Joo, sehän onkin iso ja vaikea kysymys, jos ei ole ennestään tavallaan sitä toimintaa ollenkaan. Ja silloinhan on tärkeää niin kuin miettiä ensinnäkin mun mielestä se, että miksi siis sitä tekee. Mitä me haetaan organisaationa tai yhteisönä tai nuorisoryhmänä sitten. Mitä me haetaan tästä kansainvälisyydestä. Eli mikä se tavoite on. Ja monella organisaatiolla se niin kuin linkittyy sitten ihan strategiaankin. Eli kehitetään jotain semmoista, joka on aivan keskeistä, mutta jossa nähdään, että se kansainvälisyys tuo sitä lisäarvoa nimenomaan siihen kehittämiseen. Että se on niin kuin se ensimmäinen. Ja sitten sen ympärille aletaan rakentaa sitä kumppanuusryhmää, minkä kanssa tekee sitä ja hakee partnereita ulkomailta, joka ei ole helppo asia. Eli siihen nimenomaan meillä on tukimuotoja sitten, esimerkiksi tämmöisiä partnerihakuseminaareja. Okei, kerro vähän lisää tästä väylästä. Miten se tarkoittaa? No ne on siis kansainvälisiä seminaareja, eurooppalaisia seminaareja, mihin me myönnetään apurahoja. Eli voi hakea semmoista pientä kevyttä apurahahakua, vaan nopea hakemus meille ja sitten pääsee lähtemään siihen mukaan siihen seminaariin. Ja siellä on samanlaisia toimijoita sitten, jotka hakee saman teeman tai saman aiheen ympäriltä tai ainakin nyt samalta koulutusasteelta tai nuorisotoiminnasta yhteyksiä. Ja sitten löydetään ehkä se porukka ja sitten aletaan pikkuhiljaa rakentamaan sitä
oman näköistä hanketta, mutta hirveän tärkeää, että tehdään yhteistyössä. Eli että se on yhteiskehittämistä, ei lähdetä yhden maan ehdoilla vetämään jotain tiettyä suuntaa. Mutta että kyllä tähän pitää varata aikaa ja se on tietynlainen prosessi. Ja tässä on tärkeä viesti myös kunnille, kaupungeille ja oppilaitoksille. Kiinnitetään myös jonkin verran resursseja tähän niin kuin valmistelutyöhön, jota pitää tehdä siis ennen kuin saa sitten sitä Erasmus Plus-rahoitusta. Että se on ainoa tapa ja ainoa tie, mutta tässä on aika isot varat. Me kuultiin, että ohjelma melkein tuplaantuu tällä uudella kaudella, eli näistä mahdollisuuksista olisi syytä ottaa kiinni ja se käy ainoastaan resurssoimalla sitä työtä. Aika hyvä muistutus ja herättely myös katsojille. Laittakaa ihmisiä kysymyksiä tulemaan chattiin. Mika, kiinnostaisi vielä semmoinen, että mikä on sun näkemys siitä, että missä me ehkä luultavasti sun mielestä ollaan vuonna 2027, kun tämä ohjelmakausi on päättynyt. Nyt sä saat olla ennustaja. Kukaan ei tule 2027 sanomaan, että se meni pieleen, vaan nyt on sinun hetkesi. Niin, kukaan ei tule varmaan sanomaan, koska se on hyvin todennäköistä, että se menee pieleen. Jos katsoo viimeistä 1,5 vuotta, niin kukaan ei olisi voinut kyllä ennustaa. Toivottavasti meillä on vielä silloin matkalaukussamme opit tästä kriisiajasta, koska näitähän voi tulla uudenlaisia kriisejä sitten uudestaan. Eli se on ehkä semmoinen, mutta ollaan myös päästy siitä yli ja ollaan tiellä semmoiseen kestävään kansainvälisyyteen, joka olisi osana arkea mahdollisimman monessa suomalaisessa organisaatiossa ja suomalaisessa oppilaitoksessa. Että kyllä mä näkisin, että se on, ja se olisi kestävä sekä sillä tavalla, että ympäristökysymykset ovat sen keskiössä, pyritään tekemään vaihtojakin, pitkiä vaihtoja, jotta ne on vähiten niin kuin, päästöjä aiheuttavia ja sitten maata pitkin matkustamista. Mutta kestävää myös sillä tavalla, että se ei rasita liikaa henkilöstöä tai mukanaolijoita, vaan että se tuo virtaa ja energiaa siihen arkeen, koska sitähän kansainvälisyys on. Se tuo virtaa ja energiaa. Ja sitten, että siinä on mukana digitaalisuutta, virtuaalisuutta, ihan niin kuin tässä ohjelmassakin on ajateltu, ja että eurooppalaiset arvot ja semmoinen niin kuin aktiivinen kansalaisuus, globaali osaamisen taidot ovat jotenkin myös sen toiminnan niin kuin keskiössä, että niitä edistetään tämän kansainvälistymisen kautta. Se olisi se ideaali. Mun mielestä aika hyvä ideaali. Eikö tuo kuulosta aika hyvältä tilanteelta? Kuulostaa aika hyvältä. Kyllä. Kyllä. No voitaisiin vielä kysyä, että Mikko, me haluttaisiin vielä kuulla, että mikä on ollut mieleenpainuvin tai vaikuttavin asia sun oman uras aikana? Mä mietiskelin, tuossa ministeri Andersson sanoi, että hän on elänyt koko ikänsä tässä niin kuin vapaan liikkuvuuden Euroopassa. Ja mulla kyllä ehkä ne vahvimmat muistot on sieltä uran alkuajoilta, kun Berliinin muuri oli juuri kaatunut. Ja nämähän ohjelmat silloin laajeni kovaa vauhtia, että liittyi mukaan Baltian maita ja muita. Ja siinä joskus 90-luvun puolenvälin jälkeen niin oliko se nyt Leonardo-ohjelman avajaistilaisuus Virossa. Ja siellä oli sitten illanvietto. Ja silloin mä havaitsin, että hei, että nyt mä istun pöydässä ensimmäistä kertaa elämässäni, missä on virolaiset, liettualaiset ja latvialaiset kollegat. Ja oli siinä ne rakkaat naapurit ruotsalaiset siinä samassa pöydässä. Ja sehän niin kuin nykyisin ei ole mitään enää, mutta silloin niin kun minun kouluaikana niin se Suomen kartta loppui siihen Suomenlahteen, niin se oli niin iso kokemus, että minun oli pakko hypähtää pystyyn ja pitää pieni maljapuhe aiheesta siinä kohtaa. Ja se ehkä niin kuin näiden tällaisia kohtaamisia on tietysti vuosien mittaan ollut paljon, ja mä luulen, että se on yksi näiden ohjelmien suola kanssa, että on tällaisia eri piiristä tulevat ihmiset tapaavat ja onneksi tällaiset tapaamiset nykyisin on arkea. Juuri näin, ihan niin kuin sanoit, että onneksi tämä on arkea, mutta kylläpä oli varmasti vaikuttava kokemus. No se oli silloin, että mä kerta kaikkiaan, että hetkinen, Hei, kiitos todella paljon Mikko, kiitos todella paljon Mika. Me jatketaan Mikan kanssa myöhemmin tässä lähetyksessä, mutta nyt me mennään eteenpäin. Kyllä, kiitos myös minunkin puolestani erittäin paljon. Ja ennen kuin matkamme täällä jatkuu paneelikeskustelun voimin, niin käydään pienellä tauolla, jonka aikana voi tankata vähän matkaeväitä ja käydä virkistäytymässä. Eli nähdään ihan kohta, palataan takaisin linjoille 13.20. Kyllä. Nähdään kohta. Älkää hirveän kauas karatko.
tervehdys ja loistavaa, että ollaan saatu teidät takaisin. Toivottavasti kaikki saatiin takaisin linjoille tältä pieneltä tauolta ja toivottavasti oli erittäin virkistävä tauko teillä matkaeväiden äärellä. Tätä me toivomme. Meidän matka jatkuu nyt suuremmalla joukolla, kun tänne Matkamme Hermokeskukseen saapuu arvostettu joukko asiantuntijoita keskustelemaan, että miten tulevaisuus tehdään yhdessä ja miten jokainen meistä voi siihen vaikuttaa. Meillä on täällä sali täynnä panelisteja, mutta täällä on vieressäni myös teille kaikille tuttu kaveri Mika. Terve Mika, kiva päästä sun kanssa vetämään tätä paneelikeskustelua. Sulta tulee varmasti tietotaitoa, jota me tässä seuraavan 45 minuutin aikana päästään hyödyntämään. Mutta käydään nyt läpi vähän sitä, että ketä meillä on tänään täällä. Ja muistutus jälleen kerran, chatti on auki. Laittakaa meidän panelisteille kysymyksiä, mitä tahansa keksittekään. Kommentteja voi esittää yksittäiselle panelistille tai semmoisen yleisen keskustelun aiheen, mistä voidaan sitten lisää puhua. Meillä on tänään täällä paikalla Miika Sahamies. Hän on työmarkkinakeskusjärjestö Akavan johtava asiantuntija, jonka vastuualueina ovat yhdenvertaisuus- ja maahanmuuttoasiat, osatyökykyisyys, toisen asteen koulutuspolitiikka ja nuoret. Etänä meillä on linjoilla Mikaela Moua, joka nimitettiin keväällä 2021 EU:n ensimmäiseksi rasismin torjunnan koordinaattoriksi. Kansainvälistä politiikkaa opiskellut Moua työskenteli ennen EU-virkanimitystään yhdenvertaisuusasiantuntijana Suomen oikeusministeriössä, jossa hän johti muun muassa 2-vuotista rasismin, syrjinnän ja häirinnän vastaista EU-hanketta. Sitten meillä on täällä studiossa myös Markku Ollikainen, Helsingin yliopiston ympäristöekonomian emeritusprofessori ja Suomen ilmastopaneelin puheenjohtaja. Ilmastopaneeli edistää tieteen ja politiikan välistä vuoropuhelua ilmastokysymyksissä ja antaa suosituksia hallituksen ilmastopoliittiseen päätöksentekoon. Lisäksi täällä on Tomi Kiilakoski, nuorisotutkimusseuran vastaava tutkija, jonka tutkimusaiheisiin kuuluvat muun muassa nuorisotyö, lapsi-, nuoriso-, koulutus- ja hyvinvointipolitiikka sekä nuorten kokemukset korona-aikana. Aikamoinen jengi kasassa, sanoisin minä, jos olisin nuori ja makea. Näin on, kyllä. Ja paneelin aiheenahan meillä on tänään tulevaisuus tehdään yhdessä. Eli miten me voimme vaikuttaa. Tämä on niin kuin nyt paneeli, joka ei sinällään keskustele Erasmus Plus-ohjelman detaljeista tai hankkeista tai toiminnasta tai vaikutuksista, vaan yritetään vähän niin kuin kartoittaa sitä laajempaa kuvaa. Eli mihin tämä Erasmus Plus-ohjelma ja solidaarisuusjoukko, Euroopan solidaarisuusjoukot niin kuin istuvat ja mitkä ne keskeisimmät aiheet näiden ohjelmien niin kuin piirissä on. Ja siihen juuri tämä arvostettava asiantuntijajoukko on aika keskeinen. Eli me toivotaan nyt teiltä kyllä painavia sanoja sitten siihen, että mihin näitä varoja pitäisi tässä tulevien vuosien yli käyttää ja mitkä kysymykset ovat keskeisiä. Mutta mennäänpä suoraan asiaan. Mennään suoraan syvään päälle. Kyllä. Eli aloitetaan siitä Erasmus Plus-ohjelman ja Euroopan solidaarisuusjoukkojenkin keskeisestä ehkä asiasta, osaamisesta. Ja sehän on myös keskeinen asia meidän yhteiskunnassa tänä päivänä. Melkein keskustelussa kuin keskustelussa puhutaan siitä, että onko meillä riittävää osaamista, onko se oikeanlaista, onko se oikein suuntautunutta ja onko se riittävän tulevaisuuteen katsovaa. Ja Miika, sä oot kirjoittanutkin jossain blogissa näin, että tulevaisuuden työelämässä varmaa on vaan muutos. Se on aika rankka teksti, mutta se on jatkanut sitä myös näin, että katse kannattaa kiinnittää keskeisiin taitoihin siis, joiden avulla muutoksessa on helpompaa toimia. Niin mitä taitoja sinun mielestäsi tulevaisuuden työelämässä ja yhä myös globaalimmassa tietysti maailmassa tarvitaan? Okei, no ensinnäkin tämä mun Herakleitos-henkinen kommentti niin juontaa juurensa siihen, että me tiedetään, että tulevaisuuden työelämästä on tehty hirveän paljon erilaista tutkimusta ja me varmasti tämänkin keskustelun aikana sivutaan sitä eri näkökulmista. Ja läpi tämän tutkimuksen ja sitten toisaalta myös mediassa käytävän työelämän muutosdiskurssin, niin esitetään kovinkin erilaisia näkemyksiä toisinaan siitä, että esimerkiksi mitä ammatteja niin kuin loppuu, mitä uutta syntyy, miten robotisaatio vaikuttaa meidän työntekoon ja niin edespäin. Mutta sitten kun mä oon tarkastellut ja lukenut tätä eri tutkimusta, niin
se mun havainto on se, että se yhteinen nimittäjä on tosiaan se muutos. Että vaikka ei olisi yhtään näkemystä siitä, että kuinka nopeata tai mihin suuntaan se menee, niin se muutos on kuitenkin se yhteinen nimittäjä. Ja sitten mä oon miettinyt sitä, että niin kuin mikä olisi hedelmällisin lähtökohta sitten tästä eteenpäin. Ja sitten pragmatikkona, niin mun mielestä se on tietysti se, että meidän pitää niin kuin pohtia niitä keinoja, että miten me autetaan yksilöä taklaamaan tämä jatkuva muutos ja samalla miten me autetaan yrityksiä ja organisaatioita, yhteisöjä selviämään tästä muutoksesta. Ja silloin mun mielestä huomio tulee nimenomaisesti keskittää jatkuvan oppimisen edellytyksiin. Ja nämä jatkuvan oppimisen edellytykset on nimenomaisesti niitä taitoja, mitä kysyit. Eli voidaan niin kuin ajatella, että niin kuin yhtäältä meidän täytyy taata yksilölle tietyt perustaidot, jonka avulla hän oppii uutta tietoa, uutta taitoa, hän oppii soveltaa sitä käytäntöön. Mutta sitten jotenkin kun mietitään tätä työelämän muutosta, niin toki näitä lähestymistapoja on lukuisia, mutta mä itse nostaisin nyt tässä keskustelussa esille erityisesti niin viestintä- ja vuorovaikutustaidot, kyvyn kriittiseen ajatteluun ja tiedon analysointiin ja kolmantena ja osin läpileikkaavanakin niin digitaaliset taidot. Nämä on sellaisia tekijöitä, joita on noussut tämänkin keskusteluun ja tämän päivän aikana tässä Erasmus-yhteydessä. Mutta sitten yhtä lailla niin mä haluan myös huomauttaa, että tämä yksilötaitojen lisäksi me puhutaan myös siitä, että miten työpaikat, miten työyhteisöt voi oppia. Ja nämä taidot on toki Suomessa onneksi saatavilla laadukkaan koulutusjärjestelmän avulla, mutta sitten yhtä lailla pitää miettiä, että miten sitten oppimista tapahtuu sen jälkeen, kun on valmistuttu koulusta, miten tämä oppiminen jatkuu läpi elinkaaren ja työuran. Ja tässä tietysti meillä voidaan eri tavoin politiikkatoimilla vaikuttaa tähän, mutta sitten yhtä lailla mä mietin, että varmasti kaikkein tärkein on se, että mitä työpaikoilla tapahtuu, miten siellä sovitaan esimerkiksi osaamisen päivittämisen käytänneissä, miten kannustetaan ihmisiä nostamaan omaa osaamistasoaan. Tämän tyyppisiä asioita mä nostaisin tämän jatkuvan oppimisen yhteydessä esille. Juuri, ja nythän jatkuvaa oppimista on paljon kehitettykin kansallisella tasolla ja on isoja panostuksia siihen tälläkin niin kuin hetkellä käynnissä, mutta se taitaa pitkälti olla tähän formaaliin koulutuksen puolelle. Ja Tomi, mä haluaisin sinulle ehkä nyt sitten kysymyksen osoittaa siitä, että miten sä näet tämän nonformaalin ja informaalin oppimisen rooli näiden taitojen osalta, koska sä oot tutkinut paljon sitä sektoria ja niitä toimia. Kiitos kysymyksestä. Tämä kysymys on tullut entistä ajankohtaisemmaksi tämän talouskriisin seurauksena, jossa iso joukko eurooppalaisia nuoria on työttömänä. Se tuottaa sitten muuttoliikennettä sellaisiin maihin, missä on työtä, ja tätä kautta niin nämä oppimisen kysymykset on aivan keskiössä. Ja tietyllä tavalla se nuorten työllisyyskriisi on myös koulutuksen kriisi, koska tämä yhteiskuntasopimus on perustuu ajatukselle, että koulutusjärjestelmä tuottaa tutkintoja, jotka sitten hyödyttää työelämää. Ja tämä on niin kuin entisestään niin kuin pakottanut meitä miettimään, että missä kaikkialla muualla ihminen oppii kuin muodollisen koulutuksen piirissä. Ja tämä on sellainen asia, että kun me puhutaan oppimisesta, niin usein me unohdetaan se, mitä me tiedetään niin kaikkina niinä muina hetkinä. Eli että me opitaan töissä, että me opitaan harrastuksissa, me opitaan lukiessamme sanomalehtiä ja sitten me opitaan ikään kuin sivutuotteena asioita. Ja tämä non-formaali oppiminen, joka siis liittyy tällaiseen, jonka ajatuksena on, että se on tällaista, se toiminta tähtää jonkunlaiseen oppimiseen, mutta siinä ei ole tällaisia tavoitteita tai tutkintotodistuksia niin kuin koulutuksessa on. Ja informaali, joka suomennetaan usein satunnaisoppimiseksi, joka tapahtuu vaikka esimerkiksi kun me pelataan nettipelejä, niin me opitaan englantia ja vuorovaikutustaitoja ja näin poispäin. Ja näiden suhteita on tavattoman hankala selvittää, mutta me kysyttiin nuorisobarometrissa, joka on tällainen kaikkia nuoria koskeva tutkimus, että paljonko olet oppinut asioita koulussa ja koulun ulkopuolella. Ja kyllähän se tuotti sellaisen kuvan, että valtaosa näistä tärkeistä kokonaisvaltaista asioista, mitä me kysyttiin, niin niitä opitaan koko lailla yhtä paljon sekä koulutuksessa että koulutusjärjestelmän ulkopuolella. Ja nyt tämä on tärkeä kysymys myös tällaisen yhteiskunnallisen oikeudenmukaisuuden näkökulmasta, ja tämä on niin kuin kokonaiseurooppalainen kysymys.
Että on ihmisiä, joille on luontaista toimia koulutusjärjestelmässä, he toimii siellä hyvin, ja sitten on ihmisiä, jotka kerää sen ulkopuolella. Miten me saataisiin ikään kuin näkyviin se kaikki muu, joka tapahtuu tämän non-formaalin ja informaalin satunnaisesti ja ohjatusti, että tunnustettaisiin ihmisille se osaaminen, mitä heillä on, koska se on reilua. Kaikki oppiminen ei tapahdu siellä koulutusjärjestelmän ulkopuolella, ja näähän on tunnustettuja nämä asiat, että ihminen saattaa kokea olevansa koulussa huono tai jopa tyhmä, ja sen jälkeen mennä kotiin ja purkaa mopon osiin ja kasata sen, joka on sellainen suoritus, että mä en pysty siihen kuuna päivänä. Juuri. Se on juuri näin. Otetaan keskusteluun mukaan myös etäyhteyden päästä Mikaela Moua. Tervetuloa. Ihanaa, että olet täällä. Tässä oli pieni vaara, että tästä tulee all male panel, joten hienoa, että olet sen linjoilla. EU:n perusarvoissa on, että kaikkien kansalaisten olisi voitava nauttia perusoikeuksista ja vapauksista sekä yhdenvertaisuudesta ja osallistumisesta yhteiskuntaan. Näin siellä lukee. Nämä on siis keskeisiä arvoja totta kai myös Erasmus Plus-ohjelmalle. Miten sä näet näiden arvojen, jotka ovat tärkeitä, niin miten sä näet niiden toteutumisen Euroopassa ja mitä pitäisi tehdä, jotta tilanne olisi kenties vielä parempi? Kiitos kysymyksestä. Toivottavasti kuuluu hyvin. Kuuluu, kyllä. Pientä kaikua kuulen. Onko parempi näin? Oikein hyvä. Kuuletteko te, mutta mä halusin vaan varmistaa. Kuulemme kyllä. Oikein hyvä. Tosi hyvä kysymys ja kiitos tärkeistä noista puheenvuoroista mun panelistikollegoille. Tosiaan mä olen ensimmäinen EUn rasismivastainen koordinaattori, eli puhun tavallaan siitä tulokulmasta ja totta kai yhdenvertaisuus yhdenvertaisuus on yksi EUn peruspilareista ja myös sen takia tämmöinen rasismivastainen toimintaohjelma, EUn ensimmäinen rasismivastainen toimintaohjelma on edes olemassa, koska tämä on yksi niistä perusarvoista. Ja jos mietitään sitten taas nimenomaan osallisuutta ja yhdenvertaisuutta, niin tosiasia on, että tämä ei kaikkien kohdalla toteudu EU:ssa tällä hetkellä. Ja rasismi ja syrjintä on yksi niistä tavallaan asioista, jotka estää yhdenvertaisuuden ja yhteiskunnallisen osallisuuden tosiasiallisen toteutumisen. Ja tässä esimerkiksi Miikka ensimmäisessä puheenvuorossa mainitsi sen, kuinka tavallaan tämän yksilön tulokulman ja kuinka yksilö olisi tärkeää tavallaan antaa työkaluja yksilölle, mutta kun on kyse tällaisesta asiasta kuin rasismista ja syrjinnästä, niin siinä kohtaa usein kysymys on yhteiskunnasta ja yhteiskunnan rakenteista. Eli mun mielestä on hirveän tärkeää puhua myös siitä, että kuinka tämä asia tietyllä tavalla ottaa huomioon siinä, että miten me pystytään varmistamaan, että joka ikinen ihminen pystyy olemaan osallisena yhteiskuntaa, pystyy antamaan sen oman yhteiskunnallisen panoksen. Miten me varmistetaan, että koulutusrakenteet ja työelämän rakenteet on valmiita myös tunnistamaan, ei ainoastaan erilaista osaamista, myös erilaiset ihmiset, että siellä ei ole tällaisia syrjiviä rakenteita vaikka estämässä sitä toteutumasta. Eli esimerkiksi jos puhutaan koulutuksesta, niin miten me varmistetaan, että siellä ei ole syrjiviä rakenteita, jotka estää nuoria tavallaan pääsemään haluamiinsa tavoitteisiin ja tavoittelemaan semmoisia koulutuspolkuja, joihin heillä on täys kyky, mutta jostain tämmöisistä ohjausmekanismeista huolimatta heidät ohjataan tietyllä tavalla poluille, että heitä ei tavallaan kannusteta edes kurottamaan korkeammalle. Ja sitten taas työelämässä viimeisin eurobarometri tunnisti esimerkiksi, että asenteissa on paljon tekemistä vielä siinä, että millä tavalla
koetaan, että minkälaisten ihmisten kanssa olisi niin kuin mielellään tekisi töitä. Eli tavallaan on asenteellisuutta siinä romaneiden kohdalla esimerkiksi ja afrikkalaistaustaisten kohdalla, muslimitaustaisten kohdalla. Nämä oli tosi heikkoja nämä tulokset siinä, että työelämäpuolella se vastaanottavuus myös siihen, ei ainoastaan osaamisen tunnistamiseen, mutta myös erilaisuuden tunnistamiseen, sitä olisi todellakin syytä vahvistaa. Eli mun mielestä on tärkeää myös muistaa se, että aina ei ole yksilöstä kiinni nämä asiat, vaan saattaa myös olla näitä syrjiviä rakenteita, jotka tulee vastaan. Ja nämä on asioita, joihin on todella tärkeää tarttua ja nämä pitää korjata, jotta me saadaan tavallaan kaikki niin kuin resurssit käyttöön. Puheenvuorosta Mikaela. Miika, mitä ajatuksia tämä sussa herättää? Mikaela nosti esiin yhteiskunnan rakenteet. Sun tutkimustiedon perusteella, niin oletko se samaa mieltä? Onko suomalainen yhteiskunta tarpeeksi vastaanottava sille kipeästi kaipaamallemme työvoimalle? No ensinnäkin Mikaela nosti erittäin tärkeän kysymyksen esille ja hän oli täysin oikeassa kaikesta, mitä sanoi. Ja on ihan selvää, että tämä vastaanottavuus on asia, jolle meidän täytyy Suomessa tehdä paljonkin töitä sen eteen. Et ei riitä, että jotenkin, että edellytetään tänne tulevilta ihmisiltä asioita. Ihan selvää on, että meidän täytyy myös itse kouluttautua ja itse kehittää itseämme vastaanottavaisemmaksi. Ja yksi hyvä tapa tässä on esimerkiksi kansainvälinen liikkuvuus, josta me ollaan tänään puhuttu pitkään. Ja se on ihan aidosti tapa, jolla pystyy vähän herättelemään itseään näistä mahdollisista piiloasenteista ja piilorasismista jopa. Asioista, joita ei niin kuin välttämättä me ymmärretä, mutta siinä vaiheessa, kun kohdataan erilaisuutta, niin siinä vaiheessa ehkä tullaan myös tietoisemmaksi siitä, mitä me itse ollaan. Niin kannatan erittäin vahvasti kaikkia näitä huomioita, mitä Mikaela esitti, ja peräänkuulutan toimia koulutuksen inkluusion lisäämiseksi. Ja tästähän on paljon ollut toimia tekeillä koulutuksen saavutettavuuden nimikkeen alla eri koulutusasteilla. Kyllä. Se on tärkeä ja keskeinen aihe ihan myös tälle uudelle ohjelmakaudelle. Mutta siirrytään yhdestä keskeisestä aiheesta vähän toiseenlaiseen, joka puhuttaa yhtä paljon tai paljon oikeastaan enemmän tällä hetkelläkin julkisuudessa, eli ilmastonmuutos. Ja sekin on keskeinen aihe tällä ohjelmakaudella. Ja pitääpä nostaakin kissa ihan pöydälle siltä osin, että onhan tämä myös ohjelma, joka kehottaa esimerkiksi siihen niin kuin liikkumiseen maasta toiseen, että vaikka on muunlaisiakin yhteistyömuotoja. Eli sillä tavalla tämä on myös ohjelma, jolla on oma osuus esimerkiksi päästöissä ja sen kanssa on niin kuin tultava jollain tavalla sinuksi ja yrittää sitä tilannetta parata. Mutta ne ovat tulleet kaikille läheisiksi nämä kysymykset viime aikoina ja kysyisinkin Markku sinulta, että miten sinä tiivistäisit nyt sen ilmastonmuutoksen tavallaan tilanteen tällä hetkellä ja päästöjen suurimmat aiheuttajat ja sitten toisaalta sitä, että mitä me voidaan tehdä yksilöinä ja organisaatioina sen asian eteen. Ihan niin kuin yhteiskunnassa, mutta myös toki globaalisti tässä. Tämähän on yhteinen ongelma tässä maailmassa. No niin, tämä on kyllä yhteinen ongelma ja kyllähän tämä on ongelma EUlle, koska se on niin kuin maaryhmänä maailman 3. suurin kasvihuonekaasujen päästäjä, että sillä tapaa kyllä ollaan niin kuin aika ytimessä. Ja Erasmus-ohjelmallakinhan voisi olla siis, ei sillä ole vain näitä suoria vaikutuksia, vaan sillä voi olla välillisesti aivan merkittäväkin rooli siinä, että me päästään tästä tilanteesta eteenpäin. Ilmastopolitiikan osalta voisi siis kyllä ajatella näin, että me ollaan hyvin lähellä sitä tilannetta, että me emme enää saavuta sitä 1,5 asteen tavoitetta, jos tässä ei niin kuin nopeasti ryhdytä toimenpiteisiin. Maailma on edelleen liian haluton reippaisiin toimenpiteisiin. Ja sen takia me nähdään, että esimerkiksi ennustetaan, että viime vuodelta jo saattaa olla, että globaalit päästöt on kasvaneet ja sitä trendiä ei saada poikki.
pääosahan päästöistä tulee sieltä fossiilisten polttoaineiden käyttämisestä, eli siellä on niin semmoinen 34 gigatonnia päästöjä ja 15 miljoonaa tulee puhtaasti, 15 gigatonnia tulee kivihiilen käytöstä. Loput tulee kaasusta ja öljystä. Ja tämä on kiusallista, koska siis kivihiili me voitaisiin syrjäyttää kokonaan sähkön tuotannosta. Eli meillä on kaikki tietotaito, tekniikka, mutta sitten meiltä puuttuu se halu ja sitten meillä puuttuu se kyky tehdä se tämä yhteiskunnallisen niin kuin rakenteiden muutos, joka tarvitaan tämän muutoksen tekemiseen. Eli näiltä osin me oltaisiin tilanteessa 15 miljoonaa gigatonnia on todella paljon. Eli se merkitsisi sitä, että nyt me olisi käännetty tämä kehitys ratkaisevasti toiseen suuntaan. Ja kyllä Euroopallakin on tässä peilin katsomisen paikka. Mutta sitten meillä on tietysti näitä ärhäköitä kasvihuonekaasupäästöjä, eli esimerkiksi metaani. Ja metaanihan sitten liittyy hyvin paljon sinne kotieläintalouteen. Ja näistä kauttahan me saadaan tietysti niin kuin yhteydet paitsi politiikkaan, totta kai kyse on niin kuin ratkaisevasti siitä, että energiatuotannon perusta muuttuu. Mutta sitten kaikki voidaan vaikuttaa asioihin, niin voidaan vaikuttaa ruokavalinnoilla. Kyllä siis nautaeläinten määrä on ihan maailmassa ihan niin kuin järkyttävän suuri, kun sitä rupeaa katsomaan. Ja metaanipäästöt ovat sitten näiden fossiilisten polttoaineiden jälkeen se niin kuin merkittävin päästölähde. Eli kyllä meillä työtä riittäisi. Mutta liikkuminen, kuten mainitsit, siinä me jokainen voidaan tehdä jotain. Järkevät ruokavalinnat, siinä me jotain voidaan tehdä, paljonkin itse asiassa. Ja sitten kaikki nämä välilliset vaikutukset. Jokainen meistä toimii jossakin yhteisössä. Ja itse asiassa yhteisölle ja organisaatiollahan on paljon mahdollisuuksia vaikuttaa sitten arkipäivän ratkaisuihin, mutta sitten myös laajemmin. Että kyllä siis myös niin kuin se yhteiskunnallinen vaikuttaminen tästä tulee hyvin tärkeäksi. Mutta toki sitten se osaaminen. Mitä vahvempaa meidän osaaminen on, se enemmän me tehdään innovaatioita ja uusia ratkaisuja, joilla me saadaan tämä tilanne muutetuksi. Ja tällä hetkellähän me ollaan tilanteessa, jossa tuolla oven takana, tuolla 15 vuoden takana kurkistelee näitä asioita, mitä nykyään puhutaan, vetytalous, aurinkotalouden niin kuin ratkaiseva, olennaisesti suurempi niin kuin murtaantuminen, ruoantuotannon vallankumous, jossa me voidaan irrottaa ruoantuotanto maasta ja monta muuta asiaa. Ja tämähän on sitten se puoli, jossa sitten tieteellä ja tutkimuksella ja tällä kokemusten vaihdolla olisikin sitten merkittävä rooli. Eli Erasmukselle pannaan paljon positiivisia piirteitä ja positiivisia odotuksia ja toiveita ja vaatimuksia sen ohella, että täytyy katsoa ne omat toimet. Joo, kiitos tästä ja näinhän se on että myös Erasmuksessahan käsitellään myös paljon sisältöasioita ja luodaan niitä just tutkimuksen niin kuin tulevaisuuden verkostoja ja sitä pohjaa, jonka päälle rakennetaan. Joo, ja siis myös tämmöistä tiedonvaihtoa. Oli semmoinen vaihe, että melkein kaikki mun opiskelijat oli vaihdossa Erasmuksen kautta ja sitten se on ihan tyypillistä, että ihmiset toi tullessaan niin kuin oman alan, siis meidän alan niin kuin, opinto-ohjelmia. Tai matskuja, niin kuin tavallaan tästä tuli tätä niin kuin yliopistojen välistä tiedonvaihtoa niin kuin opiskelijavaihdon kautta. Kyllä. Joo, mä ensin kysyisin Tomilta ehkä kommenttia tähän, että miten sä näet tätä asiaa niin kuin nuorten näkökulmasta, kun sä oot paljon tutkinut kumminkin nuorten asenteita. Ja me tiedetään, että nuoret ovat valveutuneita ja hyvinkin aktiivisia tänä päivänä näissä kysymyksissä. Miten sä näet tämän, että miten suhtaudutaan ja mitä katsotaan, että pitäisi tehdä nuorten keskuudessa? Joo, tässä on tämä tilannekuva, minkä Markku loi, niin tässä on monia asioita, jotka koskettaa nuoria. Yksi niistä on tietysti tämä sukupolvien välinen oikeudenmukaisuus. Että kysymys koskettaa nuoria yksinkertaisesti sen takia, että tällä hetkellä 15-vuotiaat ihmiset on ratkomassa tätä ilmastonmuutokseen sopeutumista, mutta sen torjunnan keinoja, sen lieventämisen keinoja tehdään tällä hetkellä olevien sukupolvien toimesta. Ja tämähän tarkoittaa sitä, että nuorten kannattaakin olla kiinnostuneita. No, jokainen nuorisotutkija sanoisi tässä näin aina, että nuoret ei ole tässäkään asiassa mikään yhtenäinen joukko. Mutta on selkeästi tällainen varsin huolissaan olevien nuorten joukko, jotka kokee ihan sellaisella niin kuin solutasolla tämän Markun kuvaaman kiireen. Ja jos ajatellaan, että
että mitä mun tulevaisuudelle tapahtuu, ellei näitä asioita saada haltuun. Että miten on mahdollista, että meidän poliittinen järjestelmä askartelee toissijaisten kysymysten kanssa, kun kysymys on tällaista isoista kohtalon kysymyksistä. Että tässä on tällainen, mitä me tutkijat kutsutaan ekososiaaliseksi pettymykseksi siihen, että mitä vallanpitäjät tekee, joka näkyy sitä aika poikkeuksellisella tavalla myös suomalaisilla kaduilla. Ja kiinnostavaa siinä on se, että nuoret ei halua kokemusasiantuntijan roolia. Että nuoria kuunnellaan, vaan he haluavat, että kuunnellaan tiedettä ja juuri näitä Markun välittämiä viestejä. Ja se ei ole tällaista ulkoparlamentaarista toimintaa, vaan se on toimintaa, jossa kytkeytyy hyvin monenlaiset tällaiset poliittisen vaikuttamisen keinot mielenosoituksista, keskustelutilaisuuksiin, sosiaalisen median vaikuttamiseen. Ja musta hirveän hyvä kuva tästä niin kun näiden asioiden yhteenkietoutuneisuudesta on se, että Elokapina on valtioneuvoston linnan ovella. Se ikään kuin kertoo siitä, että miten nämä ihan konkreettisesti yhdistyy nämä asiat. No sitten on ne nuoret, jotka ei välttämättä koe tätä niin kuin tilannetta samalla tavalla kiireisenä eikä näe sitä poliittisena projektina, mutta heillä saattaa olla erilaisia ilmastotunteita. Ja uudessa nuorisobarometrissa me ollaan selvitetty niitä. Tuloksia ei vielä saa kertoa, mutta siellä tulee valtaosa nuorista kokee esimerkiksi niin kuin surua siitä, että heidän lähiympäristössään tapahtuu muutoksia, jotka haittaa monimuotoisuutta, jotka on taas kytköksessä tähän ilmastonmuutokseen. Ja muutenkin ihmisten ja eläinten väliset suhteet ja eläinten oikeudet on varsin tärkeitä varsin isolle joukolle nuoria. Eli tässä on paljon sellaisia asioita, että vaikka nuori ei olisi sillä lailla samalla tavalla aktiivinen kuin ne paljon otsikoissa näkyvät, niin jollakin lailla ne kysymykset tulee osaksi nuorten arkea. Ja tässä on toki näitä perinteisiä yhteiskunnallisia eroja, että koulutetut, vähemmän koulutetut, tämän tyyppiset, että niin kuin usein niin kuin koulutetut on yhteiskunnallisesti kiinnostuneempia ja näkyy myös näissä ilmastokysymyksissä. Mutta että tässä on merkittävä nuorten joukko, joka kokee tämän aika hankalana. Iso osa nuorista, jotka kokee nämä hirveän tärkeinä kysymyksinä. Se tietty joukko, joka on sitten niin kuin ehkä sitten enemmän suhtautuu tähän odotellen tai jopa välinpitämättömästi. Denialisteja, eli ihmisiä, jotka kieltäisivät ilmastonmuutoksen, niitä nuorissa on huomattavan vähän. Että kyllä nuoret hyväksyvät sen, että ihmisen aiheuttama ilmastonmuutos on tosiasia. Niin, se selkeästi valveutunutta kumminkin suhtautumista tietyllä tavalla. Siinä näkyy tämä meidän korkeakoulutus Suomessa, että ei meillä niin kuin tästä ole epäselvyyttä. Sitten on nämä poliittiset toimenpiteet, että mitä tälle pitää tehdä. Tämä on niin kuin Miikalla, sulla oli kommenttia kanssa. Eikä kun tästä on erittäin mielenkiintoista keskustelua ja mietin, että jollain tavalla mä näen yhtäläisyyksiä, vaikka me vaihdettiin puheenaihetta esimerkiksi näistä yhdenvertaisuuskysymyksistä niin ympäristökysymyksiin, niin nuorten arvotutkimuksissa nämä on kuitenkin molemmat tällaisia trendejä, jotka on selkeästi nähtävillä, että nuoret arvostaa sekä yhdenvertaisuuteen liittyviä asioita että ilmastokysymykset huolettaa, ympäristöstä ollaan kiinnostuneita. Tämä on sama, mitä me havaitaan esimerkiksi akavalaisten keskuudessa tehdyistä asennetutkimuksista. Täysin samat ilmiöt, mitä tässä nyt on puhuttu. Ja tuossa aiemmin mä nostin esille sitä erilaisuuden kohtaamista. Ja sitten tuossa oli puhetta niin kuin tieteen, tutkimuksen ja erilaisten innovaatioiden synnyttämisestä, niin kyllä mä näkisin, että erilaisten ihmisten kohtaaminen ja erilaisissa paikoissa käyminen on niin kuin osaltaan lääke myös näiden uuden innovaatioiden syntymiseen. Et jotenkin jos me ollaan kaikki täällä keskenämme homogeenisesti ja jotenkin samanhenkisten ihmisten parissa, niin siinä kestää aika kauan ehkä ikuisuus ennen kuin syntyy niitä uusia innovaatioita, joilla me voidaan sitten vastata näihin viheliäisiin ongelmiin, joita meillä on yhteiskunnassa kuitenkin, kuten ilmastonmuutos. Kyllä. Jos saan ihan lyhyen kommentin heittää tuohon, niin toi yhdenvertaisuus ja kiinnostus ekologiaa, niin tähän ilmastonmuutokseen, niin se musta siitä on hyvin helppo vetää johtopäätöstä, jos me ajatellaan tällaista tulevaisuuden kasvatusmaisemaa, niin kun, ja tämä liittyy myös siihen, mitä Mikaela on sanonut, että se ydinkysymys on se, että miten me oikeudenmukaisella tavalla tehdään tämä ekologinen siirtymä siten, että se on myös sosiaalisesti ja kulttuurisesti kestävä, että nämä yhdenvertaisuusarvot toteutuu. Ja nuorille nämä kysymykset on aika tärkeitä ja he nostaa näitä esille, mutta kasvattajina meidän on ollut hankala puhua näistä. Sä viittasit esimerkiksi tuohon niin kuin Erasmus-ohjelman tuottamiin hiilidioksidipäästöihin ja muihin. Että tämä on vähän kiusallisia kysymyksiä, me mielellään kartetaan niitä sen sijaan, että nostettaisiin ne esille ja keskusteltaisiin niistä nuorten kanssa. Minkälaisia kommentteja? Juristithan on tähän kyllä myös nyt puuttumassa, nimenomaan tähän niin kuin tasavertaisuuteen. Eli siis
Saksassa oikeuslaitos pisti ilmastopolitiikan uusiksi, Hollannissa pisti uusiksi, Euroopan yhteisön tuomioistuimessa on käsiteltävänä portugalilaisnuorten valitus ja tämän päivän lehdessä ilmastopaneelin juristi totesi, että on mahdollista, että myös Suomessa tullaan tällaisia oikeudenkäyntejä käymään. Eli nämä astuu myös tänne niin kuin oikeuden tai juridiikan puolelle nämä kysymykset. Kyllä. Minkälaisia ajatuksia Mikaelassa herättää? Ihan samoilla linjoilla on kun panelistikollegat siellä Suomen päässä. Nämä linkittyy vahvasti yhteen ja jos globaalilla tasolla myöskin seuraa ilmastoasioita, niin tunnistaa, että nimenomaan yhdenvertaisuus, antirasismi, oikeudenmukaisuus ylipäänsä ja ilmastokysymykset linkittyy vahvasti toisiinsa. Jos mä saan vähän ehkä pohtia sitä, miten EU, miten esimerkiksi rasismin vastaista toimintaohjelmaa voitaisiin näiden EU-rahoitteisten ohjelmien kanssa niin kuin jäsenvaltiotasolla tuoda esiin, niin mä haluaisin antaa yhden esimerkin, joka linkittyy tuohon mun edelliseen puheenvuoroon, koska mun mielestä se on täysin mahdollista ja tavallaan se on ihan mieletön työkalu myös jäsenvaltiotasolla tietyllä tavalla niin kuin implementoida EU-tason tämmöistä toimintaohjelmaa. Mutta on semmoinen organisaatio Suomessa kuin järjestö kuin Anti-Racism Forum, joka itse asiassa tunnistettuaan erään tämmöisen rakenteellisen haasteen suomalaisessa koulutusjärjestelmässä liittyen siihen, että suomalaisissa yliopistoissa on todella vähän rodullistettuja henkilöitä mukana, ja tunnistettiin, että yksi syy siihen on se, että tämmöiset valmennuskurssit on todella kalliita, ja niihin ei ole tosi usein kaikilla varaa, mutta sitten Euroopan solidaarisuusjoukkueen rahoituksen avulla he pystyivät tavallaan tämmöiseen yhteen rakenteelliseen kohtaan tarttumaan ja tarjoamaan valmennuskursseja henkilöille, joilla ei ollut ehkä sosioekonomisista syistä varaa muuten osallistua niihin. Ja tämä on yksi esimerkki siitä, miten myös näiden tällaisten EU-rahoituksen kautta pystytään tarttumaan sinne rakenteelliselle tasolle. Ja myöskin me kannustetaan tietenkin täältä EUn päästä, komission päästä hyödyntämään näitä erilaisia komission rahoitusmekanismeja, joilla me nimenomaan toivotaan, että jäsenvaltiotasolla näitä komission tasa-arvostrategioita tietyllä tavalla toteutetaan. Ja mun tapauksessa nimenomaan rasismin vastaista toimintaohjelmaa. Tämähän on aivan erinomainen esimerkki juuri siitä, että miten voi tuoda yhteen sitä kansainvälistä yhteistyötä, kansallisia tavoitteita ja sitten tehdä EU-yhteistyön avulla niitä ratkaisuja myös ihan siihen arkeen. Että todella hieno esimerkki, Mikaela. Kiitos siitä. Kyllä. Tässä välissä olisi kiva ottaa myös teidän katsojien äänet esille ja mennä teidän esittämiin kysymyksiin. Täällä on heti tulee yhtenä Tomille osoitettu kysymys, joka kuuluu näin. Voisiko tulevaisuuden kunnan osaamisen edistämisen tavoitteisiin sisällyttää oppimisen eri muodot menetelmineen ja näin löytää uutta yhteisövaikuttavuutta, joka syntyy siitä, että kaikki toimijat työskentelevät saman tavoitteen mukaisesti? Mitä ajatuksia herättää? Tulevaisuuden kunnan. Lyhyt vastaus voisi ja ehkä tulisi ja sitten vähän pidempi vastaus parissa minuutissa. Nythän meidän kuntarakenne muuttuu siten, että sote menee osaksi maakuntia, mikä jättää kunnalle kaksi keskeistä toimintoa. Että kunnasta tulee sivistyskunta ja kaavoituskunta. Ja nyt jos ajatellaan vaikka tätä meidän keskusteluaihetta, eli ilmasto, kestävä kehitys, sosiaalisesti kestävä kehitys,
niin ne on kyllä sellaisia, että niitä tehdään. Jos ajatellaan, siihen sivistyskuntaan kuuluu kulttuuria, vapaa-aikaa, liikuntaa, nuorisotyötä ja sitten isona osana koulu. Ja kaikilla näillä on yhteneväisiä tavoitteita. Kaikki nämä tuottaa oppimista ja kaikki nämä vahvistaa sitä ympäristösuhdetta. Tällaisten yhteisen tavoitteiden, yhteisen linjan vetäminen, ehdottoman kannattavaa, mutta siihen pitäisi kytkeä myös se kaavoituskunta, jossa tehdään päätöksiä, jotka koskee sitten vaikkapa sitä, voiko koulut tulevaisuudessa olla hiilineutraaleja tai erilaisia hankintaketjuja, että miten kouluun hankitaan ruokaa. Ja koska tässä nyt heitellään toiveiden tynnyriin, niin tuplataan vielä panokset. Et sen lisäksi, että tämä pitäisi olla tavoitetasolla, niin se pitäisi olla eriytyneenä sit eri ikävaiheiden mukaan. Että miten kunta pystyy tukemaan vaikka alle kouluikäisiä 0,7, sitten 7-12, sitten nuorilla on erilaisia tarpeita. Ja sitten on se nuorisolain mukainen 18-29, jossa on nuoria aikuisia. Osa kiinnittyy työelämään, osa perustaa perheitä. Että miten se kunta pystyy tukemaan sellaisen kestävän elämäntavan luomista. Että tätä mä pitäisin. Tämä olisi mun sellainen, tämä on hirveän byrokraattinen unelma, mutta byrokraattiset unelmatkin on unelmia. Ei se niitä vähennä, että ne on byrokraattisia. Juuri näin, niillekin on tilaa. Mä kuulin, että Max Weber sanoi, että byrokratia on yksi hienompia keksintöjä, mitä ihmiskunta on tehnyt. Se on nimenomaan näin. Tosin mä oon tavannut harva ihmistä, myös opetushallituksen kollegani, että kun leikkisesti nimitään heitä byrokraatteiksi, niin harva ilahtuu siitä, että nyt minua kutsutaan ihmiskunnan parhaaksi keksinnöksi. Neutraali suhtautuminen. Sanotaanko näin? Kyllä. Se oli sellainen byrokraatin punnittu vastaus. Täällä on lisää kysymyksiä, hypätään aiheesta aika radikaalisti koko ajan toisiin, mutta haluan, että mahdollisimman moni kysymys saisi vastauksen. Täällä Mikaelalle esitetään kysymys, joka alkaa väitteellä: Suomessa työnhakijalta vaaditaan liikaa täsmäosaamista. Silloin korkeasti koulutetutkin voivat jäädä työttömäksi. USAssa rekrytointi oli ainakin ennen joustavampaa. Voisiko rekryjä joustavoittaa esim. Jatkuvaa oppimista tukemalla? Mitä sanoo Mikaela näin? Tosi hyvä kysymys ja mielestäni pitäisikin. Tämä on mun mielestä sitä työelämän vastaanottavuuden lisäämistä. Suomessa tämä ei ilmene ainoastaan osaamisen niin kuin tavallaan sillä, että tavallaan osaamiseen liittyen haetaan tämmöistä täsmäosaamista, mutta myös esimerkiksi kielivaatimukset on äärettömän tiukat, jolloin myös sellaisissa töissä, joihin ei välttämättä tarvita esimerkiksi niin kuin, suomen kielen osaamisen ei tarvitsisikaan olla tavallaan erinomaista, niin mä oon ehdottomasti sitä mieltä, että tätä joustavuuden lisääminen on ehdottomasti yksi työelämän vastaanottavuuden niin kuin, lisäämiseen vaadittavista tämmöisistä keinoista. Kyllä. Meillä on vielä aikaa semmoiselle viimeiselle, ehkä kaikkia meitä koskettavalle kysymykselle. Täällä ollaan monen kertaan todettu, että meillä on linjoilla ihmisiä, jotka suunnittelevat näitä hankkeita ja joilla ei ole aiempaa kokemusta siitä. Niin mennäänkö semmoinen kierros, että kaikki pääsevät sanomaan, että mitä juuri sinä sanoisit hankkeita suunnitteleville? Aloitetaanko vaikka täältä studiosta? Markku, ole hyvä. No, mä sanoisin, että hankkeiden miettimisessähän vain taivas on rajana. Eli tässä on niin kuin tilaa luovuudelle ja kannattaa valita hanke, joka on lähinnä sydäntä. Se hanke, joka on kaikkein lähimpänä sydäntä, on kaikkein antoisin. Ja temaattisestihan se voi olla oikeastaan mitä tahansa. Eli eikö tätä klassinen? Seuraa sydämesi ääntä. Se on syystäkin klassinen. Ole hyvä, Miika. No, tästä on vaikea laittaa paremmaksi, mutta jos heitän jonkun aforismin, niin ajatuksista tekoihin. Eli kun seuraa sitä sydämen ääntä, niin sen jälkeen sitä on hyvä kuunnella ja sitten laittaa käytäntöön ja täytäntöön. Ja kannustan vahvasti hyödyntämään tätä instrumenttia näissä mietityttävissä asioissa. Ole hyvä. Mä itse uskon tällä Eurooppaan arvoyhteisönä ja eurooppalaisiin arvoihin ja oman tutkimustyön kautta mä oon nähnyt se, että kuinka valtava oppimisen kokemus voi olla se, että menee vieraaseen kulttuuriin, toimii ihmisten kanssa, hoksaa, että pärjää siellä, törmää näihin omiin rajoitteisiinsa ja tutustuu sitä kautta itseensä. Ja mikä tahansa, joka mahdollistaa tällaisia kokemuksia, niin tämä ilman muuta mun mielestä auttaa meidän yhteiskuntaakin kehittyä.
Ja mä haluan sanoa sen vanhakantaisen sanan, eli sivistyksen, johon mä edelleen uskon, että tämän tyyppinen toisen kulttuurien törmääminen niin kuin oman kokemuksen kautta, niin sillä on kyllä sivistävä vaikutus. Se on juuri näin. Mikaelalle myös sama kysymys. Mitä sanoisit hankkeita suunnitteleville? No mä sanoisin, että ottaa aina sen inkluusio-näkökulman mukaan ja miettii nimenomaan ehkä myös hieman itse reflektoiden, että tavallaan tosi usein me nähdään ehkä itsemme jotenkin siinä normina, mutta miettiä ehkä sitä kautta, että millä tavalla me pystytään olemaan enemmän inklusiivisempia ja oppimaan uutta, oppimaan lisää. Ja se on ehdottomasti aina näiden kohtaamisten kautta ja pohtia just hieman syvemmälle ja aina tietenkin pohtia myös rakenteita. Kiitos panelisteille näistä matkaeväistä hankkeita suunnitteleville. Itse lisäisin ehkä siihen vielä kyllä sen, että on tärkeää sen sydämen lisäksi myös valita sellainen hanke, jolla on merkittävyyttä tai joka oikeasti ratkaisee aitoja ongelmia siinä ainakin arjessa ja jos ei sitten yhteiskunnallisella tasolla, että sekin on meille tärkeää ja niitä aiheitahan riittää. Eli suomalaiset saisi olla juuri vähän idearikkaampiakin välillä ja vähän niin kuin villempiä suunnitellessa näitä hankkeita, että lähtisi vähän niin kuin pallo kädestä välillä, niin se olisi ehkä aika hyvä. Ja tämmöisiä me toivotaan kansallisesta toimistosta ainakin, tämmöisiä vähän villejäkin ideoita. Kannustetaan siis rohkeuteen. Kiitos paljon teille kaikille panelisteille täällä studiossa ja etänä ajastanne ja arvokkaista ajatuksista. Sandra, kerropa, että miten meidän matka tästä jatkuu. Olipa hieno keskustelu. Kiitos kaikille panelisteille myös minunkin puolesta. Tässä kun nyt on taas hetki istuttu, niin olisi aika lähteä pienelle välipysäkille, mutta kun te olitte niin hienosti aktiivisia tuonne chattiin, äskenkin laitoitte kysymyksiä, niin mä haluaisin osallistaa teitä vielä vähän sen ennen kuin tauolle lähdette. Eli tuolta oikeasta alareunasta löytyy taas sanapilvitoiminto ja käykää sinne kirjoittamassa, että mikä yksi sana teidän mieleenne tästä paneelikeskustelusta juolahtaa, eli mikä teitä tässä paneelikeskustelussa herätytti. Käykää se yksi sana sinne kirjoittamassa ennen tauolle lähtemistä. Sekä vielä vinkki vitonen, tauon aikana pystytte katselemaan valokuvia ohjelmien rahoituksella toteutetuista hankkeista, joten siinä on mukavaa katseltavaa samalla, kun virkistäydytte pienten matkaeväiden parissa. Me nähdään tässä pienen hetken kuluttua, eli jatketaan kello 14.15. Toivottavasti kaikki pääsee takaisin linjoille ja nauttikaa, virkistäytykää hetki. Nähdään kohta. Tervetuloa takaisin lähetyksen ja matkamme pariin. Me pidettiin pieni välipysäkki. Sandra, miten sun tauko meni? No mä sain välipysäkillä kyllä ihan hyvin rentouduttua. Tässä ollaan nyt taas kasassa ja jaksetaan vielä eteenpäin. Entäs sulla? Kiitos, mulla meni ihan hyvin. Nappasin tämmöisen pienen kahvin tuossa välissä, niin taas mennään eteenpäin. Hei, kuule sinä siellä. Toivotaan kovasti myös läsnäoloa somen parissa. Eli jos vaikka sinne Instagramiin nappaatte kuvan siitä, että missä tätä lähetystä ja matkaa seuraatte, niin laittakaa se hashtagillä olemme vahvoja yhdessä, jotta minä ja Sandra päästään kuikuilemaan, että ketä kaikkia siellä on oikein lähetystä seuraamassa. Joten hashtag olemme vahvoja yhdessä käyttöön. Kyllä, ja ihanan aktiivisia olette olleet, niin ennen taukoa pyysin, että kertoisitte teidän ajatuksia paneelista, niin saataisiko me sanapilvi näkyviin? Ai että, tämmöiset sanat on herättänyt. Mitäs ajatuksia nämä sussa herättää? Voi katsoa, siellä on inkluusio oikein isolla antirasismi, eli Mikaela Mouan puheenvuoro on varmasti koettu inspiroivaksi. Kyllä, täällä on hyvin paljon sanoja. Oppiminen itsestä ja ymmärrys. Kyllä, tulevaisuuden kunta, siitä oli Tomilla erinomainen. Kyllä, laaja näkökulma, toiveikkuus on tärkeää. Kyllä. Ai että ihanaa, että aika niin kuin kuitenkin semmoinen positiivisia, ehkä ihmiset on löytänyt jotain uusia ajatuksia tässä aamupäivän aikana. Kyllä, kuulostaa ehdottoman hyvältä. Niin kuulostaa. Mutta tämä matka jatkuu, nimittäin seuraavaksi alkaa iltapäivän teemamatkojen osuus. Mitä se tarkoittaa, minä kerron nyt. Me siirrytään pian pienempiin retkikuntiin keskustelemaan Erasmus Plus ja Euroopan solidaarisuusjoukot ohjelmien painopistealueista, jotka ovat seuraavanlaiset. Ne ovat osallisuus ja moninaisuus, digitaalisuus,
ympäristövastuullisuus ja aktiivinen kansalaisuus. Jokaiselle näistä 4 painopisteestä on oma teemahuone, joka löytyy täältä tapahtuma-alustalta lähetysikkunan alta omalta välilehdeltään. Nyt käyt scrollailemassa sieltä alhaalta, omalta välilehdeltä löytyy näin. Pääst mukaan liittymään haluamasi teemahuoneeseen välilehdellä olevan kokouslinkin kautta. Aika yksinkertainen. Etit sen linkin, klikkaat sitä. Jokaisessa teemahuoneessa pienryhmän matkaan teidät johdattavat OPH sekä kentän edustajat, eli olette turvallisissa käsissä, vaikka me ihan pieneksi hetkeksi teille sanotaankin näkemiin. Näiden teemakeskustelujen jälkeen pidetään vielä 10 minuutin levähdystauko, joten me jatketaan täältä pääkallopaikalta noin kello 15. Eli ei muuta kuin sitten päästä takaisin tähän päälähetyksen pariin poistumalla teemahuoneesta ja palaamalla tämän lähetysikkunan äärelle. Eikö tämä aika nyt jotenkin konkreettisesti selitetty? Kyllä, aika selkeä ja hyvin ymmärrettävä. Joo, eikö se ole? Munkin mielestä. Kyllä. Hyvä, nyt kohta me nähdään, että ymmärsittekö te, että mistä on kyse. Nauttikaa teemahuoneessa keskustelusta ja nähdään noin kello 15. Eli lämpimästi tervetuloa takaisin tänne meidän matkamme Hermokeskukseen. Toivottavasti teillä oli mielenkiintoiset keskustelut teemahuoneissa ja kerkesitte myös vähän virkistäytyä pienellä tauolla. Ja mä tiedän, että moni teistä varmasti uppoutui omaan keskusteluunsa, mutta silti takaraivossa jäi tikittämään, että no mitä siellä muissa huoneissa puhuttiin. Tuo toinenkin teema olisi ollut tosi mielenkiintoinen, niin haluaisin tietää, että mitä oppeja ja anteja sieltä jää käsiin. Ei mitään hätää. Me saadaan kohta tähän lähetykseen kaikkien teemahuoneiden ja teemamatkojen vetäjät, jolloin kaikki päästään nauttimaan siitä tietojen vaihdosta ja informaatiosta, mitä äskeisen 40 minuutin aikana opittiin. Joten tervetuloa linjoille. Osallisuus ja moninaisuus teemamatkaa vetänyt Virpi Keinonen, digitaalisuus teemahuoneen Mari Pohjola, ympäristövastuullisuus aiheesta puhunut Anita Varsa sekä aktiivinen kansalaisuus teemamatkan vetäjä Mauri Uusilehto. Tervetuloa linjoille kaikki. Lämpimästi tervetuloa, niin kuin Erkku tuossa sanoi, että meitä kaikkia kiinnostaa, niin lähdetään avaamaan näitä, että millaisia keskusteluja teemojen ympäriltä käytiin. Haluaisiko vaikka Virpi aloittaa? Kyllä, sopii vallan mainiosti. Mulla oli siellä tosi vankkana asiantuntijana niin vieraana tämmöinen Liisa Metsola, kehitysjohtaja Live-säätiöstä. Ja hänellä on todella vuosikausien asiantuntemus osallisuuden edistämiseen. Ja Liisa siellä vastaili myös sitten meidän sekä minun kysymyksiin että meidän kuulijoiden kysymyksiin. Ja meillä tuli sitten tämmöisiä ajatuksia siellä esiin kuin, että jos on tämmöinen nuori, joka on erityisen tuen tarpeessa, niin se ei ole välttämättä se nuori, jolla on se kansainvälisyys niin kuin sillä tavalla, että on vähän niin kuin esteellinen tai ujostelee kansainvälisyyttä, vaan siinä tulikin meidän hieno kuva. Eli mä puhun nyt tuosta tuolla yläreunassa olevasta siivekkäästä olennosta, jonka Rakel on hienosti sinne piirtänyt, että nuoret on usein niin kuin kuulemma ennakkoluulottomia, valmiita lähtemään seikkailulle, mutta siellä tunnuksena jaloissa on sitten ne vanhemmat, jotka eivät uskalla, että ovat tottuneet suojelemaan näitä erityisen tuen tarpeessa olevia nuoriaan ja pitävät sitten vähän niin kuin liikaakin kiinni. Niin ja Liisa korosti siinä, että kannattaa sitten niin kuin luoda sitä luottamusta tähän kansainvälisyyteen myöskin sinne niin kuin vanhempien ja huoltajien suuntaan, eikä pelkästään sen lähtijän opiskelijan suuntaan. Ja siinä sitten auttaa tosi paljon se, että kerrotaan mahdollisimman seikkaperäisesti tästä ulkomaanjaksosta, mitä siinä suunnitellaan, eli minkälaiseen kulttuuriin ollaan menossa ja miten tämä toteutus tulee, että minkälaiset lennot on ja minkälainen se kohde on, minkälainen on vastaanottava organisaatio, jonne ollaan menossa ja että se suunnittelu tehdään tosi hyvin. Ja rahaa kyllä löytyy niin kuin Erasmus-ohjelmankin parista
tälle nyt menee ääni, tälle avuksi näille erityisen tuen tarpeessa olevien lähtiöiden myöskin siihen suunnitteluvaiheeseen. Ja usein tämmöistä ulkomaan matkasta sitten seuraa tämmöinen ajatusmallin muutos, että siellä sitten niin kun opitaankin, että hei, mähän niin kun kasvoin ihmisenä, mä pärjäänkin ulkomailla, mä osaankin ottaa vastuuta itsestäni ja omasta elämästäni ja tulee tämmöinen kasvukokemus. Ja myöskin tähän ajatusmallin, niin kuin Liisa korosti tuossa, että ajatusmallin muutoksessa pitää ottaa huomioon se, että lähettävänä organisaationa ajatellaan usein, että se ulkomaille lähteminen on palkinto vain niille hyville oppilaille, eikä sitten niin kuin muisteta, että se kokemus olisi ehkä huomattavasti tärkeämpi ja kasvattavampi jollekin sellaiselle, jolla sitä ei aiemmin ole ollut. Sitten puhuttiin tuommoisesta, että olisi kiva, että olisi olemassa tämmöinen ehkä tukihenkilöpankki tai mahdollisesti mentoripankki jossain tämmöisessä organisaatiossa, joka on sitten niin kuin tosi kokenut näissä erityisen tuen tarpeessa olevien osallisuuden edistämiseen. Kiteytän kaikkien tämän keskustelun siihen, että tuo kaikki mukaan oli niin kuin semmoinen lähtökohtainen ajatus, että haluamme, että kaikki voivat osallistua. Loistavaa, kiitos. Sieltä hienoja pointteja nousi ylös. Mennään napakasti eteenpäin. Seuraavaksi haluaisiko digitaalisuus-teemahuoneesta meille avata Mari? Joo, kiitokset. Tässä meidän digitaalisuuden teemamatkalla me lähdettiin oikeastaan sessiossa liikkeelle siitä, että kuvattiin vähän sitä vielä, että mikä on tämä eurooppalainen kehys tämän digitaalisuuden painopisteen takana ja millä tavalla nyt tämän toteutumista sitten tarkalleen ottaen näillä meidän Erasmus Plus ja Euroopan solidaarisuusjoukot ohjelmilla tuetaan. Ja tässähän tosiaan taustalla on tämmöinen digitaalisen koulutuksen toimintasuunnitelma, jolla tuetaan niin kuin jäsenvaltioiden siirtymistä aikaan. Ja tämän toimintasuunnitelman tärkeimpiä painopisteitä nyt sitten näissä meidän Erasmus Plus ja Euroopan solidaarisuusjoukot ohjelmissa pyritään edistämään monilla eri tavoilla. Ja ensinnäkin näissä ohjelmissa tuetaan niin kuin erilaisia toimia, joilla pyritään parantamaan digitaalisten taitojen kehittymistä. Sen lisäksi tuetaan virtuaalista oppimista osana ulkomaanjaksoja, eli niin sanottua monimuotoliikkuvuutta. Kannustetaan myöskin hankkeita virtuaaliseen yhteistyöhön. Ja toki tämä digitaalisuus näissä ohjelmissa tarkoittaa myöskin erilaisia digitaalisia alustoja ja työkaluja ja niiden käyttöönottoa, sekä sitten vielä ihan konkreettisesti niin kuin siirtymistä tämmöiseen paperittomaan liikkuvuuden dokumentaatioon ja hallintoon. Ja meillä oli tässä teemamatkalla mukana paljon osallistujia, ja näitä osallistujia me osallistettiin sitten keskusteluun teeman mukaisesti tämmöisellä digitaalisella työkalulla, ja esitettiin heille sitä kautta pari kysymystä. Ja näiden me osallistujien vastausten perusteella niin näistä digitaalisuuden edistämiseen tähtäävistä toimista pidettiin tärkeimpinä tätä paperitonta Erasmus Plus-ohjelmaa tai paperitonta liikkuvuuden ja dokumentaatiota ja hallintoa sekä myöskin sitten digitaitojen tukemista. Ja meillä oli sessiossa mukana myöskin digitaalisen nuorisotyön asiantuntija Juha Kiviniemi, joka kertoi sitten tarkemmin, että miten nuorisotyön kentällä näitä aiheita he lähestyvät. Ja esimerkiksi tämä digitaitojen tukeminen on nuorisotyössä myöskin tosi tärkeässä asemassa. Ja myöskin sitten monimuoto-oppiminen ja sen tuomat mahdollisuudet sitten jatkossa. Ja Juha puhui tarkemmin myöskin digitaalisista perustaidoista ja myöskin siitä, että nuorisokentällä pohditaan paljon sitä, miten näitä digitaitoja tai niin kuin omia digitaitoja pystytään arvioimaan. Ja myöskin korostettiin sitä digitaitojen tärkeyttä ihan niin kuin nuorten osallisuuden kannalta. Ja meidän osallistujien mielestä taas näistä digitaidoista ehkä niin kuin tärkeimpinä pidettiin info- ja datanlukutaitoa ja myöskin sitten viestintää ja yhteistyötä. Ja ehkä semmoisena loppukaneettina vielä sitten voisi nostaa yhden osallistujan kommentin liittyen näihin digitaitoihin. Eli siellä osallistujat ovat luova ongelmanratkaisukyky ja kriittinen analyyttinen ajattelu, kyky argumentoida ja esiintyä
olisiko nämä ollut uusia suomalaisia kansallishyveitä tulevaisuudessa. Kiitos Mari Pohjola. Jes, kiitos erittäin paljon. Seuraavaksi meillä olisi Anita ympäristövastuullisuudesta. Tervehdys vaan kaikille. Meillä oli tässä ryhmässä niin mukana Oulusta esimerkkejä ja sen lisäksi käytiin läpi näitä ihan yleisiä asioita, että mitä kaikkea ympäristötietoisuus tarkoittaa nyt tässä uuden ohjelman kauden aikana. Ja mahdollisuuksia on todella monia. Tässä näkyy nämä 3 tässä piirustuksessa, jonka on muuten tehnyt Salla Lehtipuu ansiokkaasti. Niin siihen on koottu näitä asioita, joita käytiin läpi. Eli hiilijalanjäljen pienentäminen siinä omassa toiminnassa on yksi tärkeä asia. Sitten se, että voidaan lisätä ympäristötietoisuutta sillä, kun tehdään tietoisia valintoja ja niin kuin selvitetään ja keskustellaan siitä, että miten voidaan toimia vähäpäästöisesti ja myös niin, että niin kuin säilytetään luontoa. Ja sitten 3. oli se, että hankkeiden teemoina, niin ihan niin kuin pääteemana voi olla ympäristökysymykset, ilmastonmuutokseen liittyvät kysymykset. Ja siitähän Markku Ollikainen totesi, että vain taivas on rajana. Eli on monia mahdollisuuksia niin kuin miettiä, että miten näitä asioita voi lähteä viemään eteenpäin. Meillä tehtiin semmoinen pieni kysely siitä, että mistä kaivataan ennen kaikkea tukea, niin oli näistä niin kuin erilaisista matkustustavoista ja hiilijalanjäljen laskureista. Ja te olette varmaan kaikki jo saaneetkin sen linkin, että meillä on nyt semmoinen ensimmäinen versio näistä painopistesivuista, joista jo löytyy tätä tietoa. Mutta jos mä palaan vielä siihen alkuun, niin tämä hiilijalanjäljen pienentäminen, niin kun tämä on tämmöinen liikkuvuutta tukeva ohjelma, niin tässäkin on tärkeää miettiä se, että koska se matka on se, joka tuo lisäarvoa, ja voiko osan yhteistyöstä ennen ja jälkeen tehdä virtuaalisesti, jolloin se voi olla jopa vaikuttavampaa. Mutta tärkeintä oli se, että sieltä tuli itse asiassa moniakin kommentteja, mikä oli tosi niin kuin mukavaa. Mutta selvästi on semmoinen mieliala, että on mahdollista niin kuin muuttaa meidän toimintatapoja. Että tästä on hyvä jatkaa eteenpäin. Kiitos. Kiitos paljon Anita. Kiitos vielä Anitalle. Ja sitten vielä viimeisenä aktiivinen kansalaisuus. Ja Mauri, avaisitko meille sieltä vielä? Joo, kiitos. Tämä aktiivisen kansalaisuuden teemamatka tehtiin tällaisella kaasupussilla, jossa matkaoppaana oli minä ja Riikka Jalonen. Ja me lähdettiin aktiivisen kansalaisuuden oikeastaan siitä kansalaisuusosasta. Eli millä tavoin tämä mitkä on ne kansalaisuuden ulottuvuudet. Ja meillä on niin tuolla annettuja kansalaisuutta, on osallistuvaa ja koettua kansalaisuutta. Ja tämä annettu kansalaisuus, sehän niin kuin oikeastaan määrittelee, se tulee syntymän tai hakemuksen perusteella. Se ei niin kuin sikäli ole kauhean kiinnostava, vaan kiinnostavampaa on tämä toiminnallinen kansalaisuus, eli joka vaatii tietysti määrättyjä tietoja ja taitoja, mutta ne kasvaa siinä tekemisen kautta. Ja sitä kautta myös niin kuin voidaan kokea sitä kansalaisuutta, voidaan kokea sitä kuulumista johonkin yhteisöön. Ja se on niin kuin tärkeää. Ja meidän niin kuin työn kannalta, meidän työn kannaltahan onkin niin kuin tärkein kysymys, että millaista yhteiskuntaa me ollaan täällä koulutuksellisesti, sivistyksellisesti tai poliittisesti tekemässä, jotta me luotaisiin niin kuin mahdollisimman tämmöisen niin kuin osallistavan yhteiskunnan, jossa mahdollisimman moni voisi kokea sitä kansalaisuutta. No, Erasmus Plus-ohjelma ja Euroopan solidaarisuusohjelma tietysti niin kuin tukee tätä. Eli se on just sitä,
mitä me niin kuin haetaan. Eli tämä aktiivinen kansalaisuus voi olla pieniä tekoja, isoja tekoja, ja sitä voi tapahtua niin kuin ihan omassa lähipiirissä tai globaalisesti, ja nämä ohjelmat tukee sitä. Koska aktiivinen kansalaisuus ei ole ihmiselle mikään synnynnäinen ominaisuus. Siihen pitää niin kuin kasvaa, sitä pitää oppia ja sitä pitää harjaantua. Ja siinä pitää harjaantua. Tämä on Aaro Harjun esittämä ajatus ja se on niin kuin aivan älyttömän hyvä. Eli aktiivinen kansalaisuus on matka. Sitä se kyllä on. Kiitos erinomaisesta purusta meidän teemamatkojen ympäriltä. Nyt me kaikki ollaan päivitty siitä, että mitä viereisessä huoneessa puhuttiin. Meidän matka jatkuu kuitenkin palkintojen jakoon, sillä meillä on kunnia nostaa esille European Innovative Teaching Award. Ensimmäistä kertaa jaettava eurooppalainen innovatiivisen opetuksen palkinto tuo esille parhaita Erasmus Plus-ohjelmassa toteutettuja opetukseen liittyviä käytänteitä. Palkinnolla halutaan antaa tunnustusta eurooppalaisiin hankkeisiin osallistuneille opettajille ja kouluille. Vuonna 2021 tämä EITA-palkinnon teemana on etä- ja monimuoto-opetus. Suomesta palkittavat hankkeet ovat seuraavat: Latokartanon peruskoulun Own Your Learning 2.0, Akselin UpMentor, Sotkamon lukion Välkky ja Nisnikun päiväkodin pedagoginen dokumentointi varhaiskasvatuksessa. Mennään samaten katsomaan lyhyet videot kaikista näistä hankkeista. Meidän hankkeen aiheena oli pedagoginen dokumentointi varhaiskasvatuksessa. Sen tarkoituksena on saada lapsen ajatukset, vahvuudet, mielenkiinnon kohteet, lapsen tapa toimia, oppia, kasvaa ja kehittyä näkyväksi niin lapselle, vanhemmille kuin meille kasvattajillekin. Me ollaan tosi ylpeitä tästä tunnustuspalkinnosta ja meidän hyvästä pitkäjänteisestä työstä pedagogiikan kehittämiseksi. Hankkeessamme yhdistyy 3 meille tärkeää teemaa: hyvinvointi, kielen oppiminen ja informaatioteknologian käyttö. Olemme erityisen ylpeitä oppilaistamme, jotka olivat alusta asti aktiivisesti suunnittelemassa hankkeen tuotoksia ja tavoitteita. Oppilaiden omistajuus omasta oppimisestaan olikin yksi hankkeemme tärkeimmistä päämääristä. Yhteistyö eurooppalaisten kollegojen kanssa oli etuoikeus ja toi uusia näköaloja omaan opetustyöhömme. We developed an online environment where work mentors and teachers get advice and ideas on how to support VET students during their work-based learning. The UpMentor manual can be used when mentoring and teaching online. It encourages virtual mentoring and interaction between work mentors, students and teachers. Halusimme luoda opiskelukulttuurin, joka korostaa opiskelijan aktiivisuutta ja mahdollistaa yksilöllisen opintopolun. Suunnittelemme ja toteutimme kursseja, jotka sisältävät yhteisopettajuutta ja poikkitieteellisyyttä, sekä kehitimme kurssien pedagogiikkaa. Koulumme tavoitteellinen kansainvälisyystoiminta on monipuolistunut ja laajentunut. Erasmus Plus-ohjelma tarjoaa monipuolisen, turvallisen ja hyvin ohjatun tavan kansainvälistyä. Meillä on nyt etäyhteys yhteen palkittavista oppilaitoksista. Tervetuloa mukaan lähetykseen kansainvälisten asioiden koordinaattori Tanja Halttunen Akselista. Kiitos. Oikein paljon onnea, Tanja. Haluaisitko kertoa vielä, että mitä tämä palkinto teille tarkoittaa? Jaa, en oikein vielä ole tajunnut, että mikä tämän palkinnon merkitys on ja miten suuri merkitys sillä tulee olemaan, mutta oli se aivan loistava, kun mä avasin sähköpostin ja luin, että tämä hanke oli palkittu ja olin yhteydessä sitten meidän oppilaitoksiin ja kumppaneihin ja kerroin tästä, mutta oletan, että se antaa tälle hankkeelle ainakin tosi paljon enemmän näkevyyttä, kun jos ei oltaisi saatu tätä palkintoa. Ja se myös nostaa niin kuin Akselin Euroopan kartalle ihan eri tavalla. Se myös jotenkin on mulle tunnistus pitkäjänteisestä ja pitkäaikaisesta työstä ja myös meille hankkekumppaneille, koska me ollaan tehty yhteistyötä 10 vuotta ja nyt se sitten palkittiin tämä yhteistyö. Ja tämä niin kuin pitkäjänteisyys ja ehkä myös tämä hullu idea
koska alun perin niin me luultiin, että eihän tämä hanke ikinä saa rahoitusta, koska se on vähän niin kuin hullu. Se oli ennen korona-aikoja, ei tätä digitalisaatiota tarvittu. Kaikki meni aina työpaikoille ohjaamaan, mutta näköjään se oli hyvä hanke oikeaan aikaan. Täysin ansaittu tunnustus siis, ja nimenomaan rohkeat teot on yleensä ne, jotka tekevät merkittävimmät jäljet. Aksel on pitkään tehnyt kansainvälistä yhteistyötä ja käyttänyt sitä monipuolisesti organisaationsa kehittämiseen. Kansainvälisyys, miten te ymmärrätte Akselilla kansainvälisyyden? No, meille Akselissa se on merkinnyt mahdollisuuden kehittyä. Varsinkin tämä Erasmus Plus-ohjelma ja kaikki ne mahdollisuudet, jotka ne on antanut liikkuvuuksista kehittämishankkeisiin. Se on antanut meille mahdollisuuden lähettää opiskelijoita, opettajia, henkilökuntaa ulkomaille työssä oppimaan ja myös tuomaan sitä kautta tietoa ja taitoa meidän oppilaitokseen ja myös mahdollistamaan sen, että me voidaan lähettää kaikki opiskelijat, kaikki opettajat, ei pelkästään ne, jotka on ne hyvät opiskelijat tai ne, jotka aina haluaa lähteä, vaan myös ehkä vähän kannustaa ja painostaa näitä ehkä ei aina niin halukkaita lähtiöitä lähtemään ja uskaltaan ottamaan sen. Se on myös ehkä yhdistänyt meitä oppilaitoksena, koska me sijaitaan niin monella eri paikkakunnalla ja nämä hankkeet on myös mahdollistaneet sen, että eri paikkakunnilta olevat opettajat pääsevät kansainvälisyysteeman kautta tutustumaan toistensa toimintaan paljon paremmin. Se on myös ehkä antanut meille mahdollisuuden linkittää tämän KV-toiminnan strategiaan ja osaksi meidän arkipäivää, koska tänä päivänä niin kansainvälisyys on Akselissa arkipäivää ja se kuuluu kaikille. Kyllä. Organisaation johto ja henkilöstö ovat keskeisiä voimavaroja kansainväliselle yhteistyölle. Niin mikä on teidän salaisuutenne sen suhteen, että te olette saanut niin johdon ja opettajat mukaan tähän toimintaan? Aika hyvä kysymys. Mä en tiedä. Ehkä se on johtunut siitä, että alun perin kun lähdin tätä toimintaa tekemään, niin mä oon yrittänyt todella tarkasti valvoa sitä, että kaikki hankkeet, niistä on hyötyä Akselille. Niistä on hyötyä opettajille, opiskelijoille ja myös kaikille henkilöryhmille. Sitten hankkeet on jotenkin, se on pistänyt sen lumipalloefektin käyntiin. Et kun on huomattu, että ne tuo tuotoksia, niistä on hyötyä, vaikka ne ehkä vie resursseja, mutta se palkinto on kuitenkin sen verran suurempi, niin se myös sit sitouttaa koko henkilökunnan ja johdon tähän toimintaan. Ja sitten mä haluan vielä tässä nostaa esille mun ihanan KV-tiimin, jotka on auttanut, tukenut, kannustanut, välillä ylipuhunut opettajia lähtemään mukaan tähän toimintaan. Et ilman heitä ja heidän tukeaan, niin en usko, että me oltaisiin tässä, missä me ollaan tänään. Aivan ihanaa. Kiitos vielä Tanja, että pääsit mukaan ja oikein lämpimät onnittelut kaikille palkinnon saaneille. Tämä virallinen palkintojen jakohan sitten tapahtuu viikon päästä tuolla EU-komission virtuaalitapahtumassa. Se on juuri näin. Onnittelut myös minun puolestani kaikille palkituille. Kiitos. Niin se kuitenkin on, että aika menee kovaa vauhtia eteenpäin. Meidänkin lähetys on nyt loppupuheenvuoron kohdassa. Kyllä, mietin loppupuheenvuoro. Vastahan tämä aloitettiin. Nimenomaan vastahan aloitettiin. Mutta arvokkaita vinkkejä matkalaisille saapuu seuraavaksi antamaan Opetushallituksen pääjohtaja. Tervetuloa Minna Kelä. Hyvät kanssamatkustajat, meillä on ollut tänään hieno iltapäivä yhdessä. Ja vaikka tilaisuus on kohtapuoliin lopussa, kuten tuossa juuri todettiin, on se toivottavasti myös alku jollekin uudelle, sinun ja teidän koko organisaation pidemmälle kansainvälistymismatkalle. Haluaisin heti alkuun Opetushallituksen puolesta vielä lämpimästi onnitella Latokartanon peruskoulua, Akselia, Sotkamon lukiota ja Nisnikun päiväkotia eurooppalaisen innovatiivisen opetuksen palkinnosta, sekä myös hankkeissa mukana olleita opettajia, oppilaita ja opiskelijoita, että heidän taustayhteisöjään, heidän työstään koulutuksen kehittämisen ja kansainvälisyyden puolesta. Näissä hankkeissa näkyy hienosti se, miten Opetushallituksen keskeiset tehtävät, kehittäminen ja kansainvälistäminen,
linkittyvät keskenään. Tunnette varmaan Opetushallituksen pääasiassa oppimisen, koulutuksen ja osaamisen kehittäjävirastona. Vähemmän tunnettua on ehkä se, että tehtävänämme on myös nimenomaan kansainvälistää suomalaista yhteiskuntaa. Yhtä lailla tunnetaan varmaan se, että teemme työtä esi- ja perusopetuksen, lukioiden ja ammatillisen koulutuksen ja myös vapaan sivistystyön ja aikuiskoulutuksen kanssa. Vähemmän tunnettua taas ehkä on, että työmme koskee myös korkeakoulutusta ja nuorisoalaa, urheilun ja liikunnan alaa sekä kulttuurialoja. Opetushallitus tukee näiden kaikkien sektoreiden toiminnan kehittämistä ja kansainvälistymistä tuottamalla tietoa, konsultoimalla ja kouluttamalla ja jakamalla rahoitusta muun muassa oppilaitoksille ja korkeakouluille ja nuorisoalan organisaatioille ulkomaanjaksoja ja yhteistyöhankkeita varten. Esimerkiksi juuri Erasmus Plus ja Euroopan solidaarisuusjoukot ohjelmissa. Korona toi uudellakin tavalla näkyväksi sen, että elämme globaalissa vuorovaikutteisessa maailmassa, jossa olemme monin tavoin riippuvaisia toisistamme. On tärkeää, että pystymme ymmärtämään toisiamme mahdollisista eroavaisuuksistamme huolimatta ja toimimaan niistä huolimatta mahdollisimman tehokkaasti yhdessä. Lisäksi on tullut selväksi myös se, että meidän on rakennettava yhteiskunnastamme yhä paremmin kriisejä kestävä, dialoginen ja avarakatseinen, yhä yhteistyökykyisempi ja samalla myös resilientti. Kansainvälisen kokemuksen kautta lapset, nuoret ja aikuiset organisaatioiden ja yritysten lisäksi voivat kasvaa täyteen potentiaaliinsa. Tämä on myös Opetushallituksen motto kaikessa tekemisessämme. Organisaatioille kansainvälisyys on mahdollisuus monipuolistaa omia verkostojaan ja siten lisätä tiedon, resurssien, osaamisen ja kontaktien kautta omaa kosketuspintaa ympäröivään maailmaan. Yksilölle se on mahdollisuus kartuttaa osaamisia ja kontakteja. Usein kansainvälinen jakso, joko kotimaassa tai ulkomailla, on myös matka omaan itseen. Se on tilaisuus parantaa itsetuntemusta ja itseluottamusta. Kansainvälisyys on siis oma osaamisalueensa, mutta myös tehokas oppimismetodi ja oppimisympäristö muiden joukossa. Eurooppalaisessa yhteistyössä, kuten myös meidän suomalaisissa opetussuunnitelmissamme ja tutkinnon perusteissa, korostuu näiden ulottuvuuksien lisäksi kansainväliseen yhteistyöhön ja erityisesti eurooppalaisuuteen liitetty arvopohja. EU-ohjelmat vahvistavat tätä eurooppalaista arvopohjaa, yhteenkuuluvuutta ja rauhanomaista yhteistyötä Euroopassa ja myös muun ympäröivän maailman kanssa. Aktiivinen eurooppalaista kansalaisuutta korostava ja eurooppalaisen arvopohjan mukainen toiminta on myös kykyä ilmaista ja tuntea omat arvonsa, kuulla toisten argumentit ja arvot ja olla valmis ja kyvykäs sovittamaan erilaiset lähtökohdat väkivallattomasti yhteen ongelmien ratkaisemiseksi. Myös Opetushallitus on määritellyt yhdeksi keskeiseksi vaikutustavoitteekseen kansainvälistymisen tasa-arvoisuuden ja avarakatseisuuden lisääntymisen suomalaisessa yhteiskunnassa. Erasmus Plus ja Euroopan solidaarisuusjoukot ohjelmien seuraavat 7 vuotta onkin juuri laajenevien mahdollisuuksien ja lisääntyvän osallisuuden kausi. Rahoitus miltei tuplaantuu ja kasvua on jopa siinä määrin, että ilman erillisiä panostuksia emme välttämättä pysty sitä täysimääräisesti hyödyntämään niin hyvin kuin tähän asti Suomen EU-jäsenyyden aikana. Tähän tarvitsemmekin teitä kaikkia, sekä teitä kokeneita kansainvälisyyden asiantuntijoita, että teitä, jotka vasta suunnittelette kansainvälisten ohjelmien mahdollisuuksiin tarttumista. Näin nämä mahdollisuudet saadaan mahdollisimman monen tietoon ja käyttöön, ja kynnys osallistua madaltuu sekä Suomen sisällä, eri alueiden ja kuntien välillä, mutta myös organisaatioiden sisällä. Opetushallitus on mielellään kumppaninne kansainvälisyydessä, joten jos tarvitsette tietoa Erasmus Plus tai Euroopan solidaarisuusjoukot ohjelmista tai muista Opetushallituksen vastuulla olevista kansainvälisyysohjelmista tai ulkomaille lähdöstä yleensä, älkää epäröikö ottaa yhteyttä asiantuntijoihimme sähköisten palvelujemme kautta. Apua löytyy kaikille sektoreille. Kuten meillä on tapana sanoa, kansainvälisyys kannattaa. Suuret kiitokset
opetushallitukseen pääjohtaja Minna Kelhä. Tässä vaiheessa lähetystä mä uskon, että mä voin avautua teille ja kertoa pienen salaisuuden itsestäni, nimittäin minä rakastan yllätyksiä. Ja sen takia tähänkin lähetykseen ollaan varattu aivan uskomattoman hieno yllätys, jossa saattaa näyttäytyä teille hyvinkin tuttu henkilö. Olkaa hyvä, nauttikaa. Olipa kerran minä ja tulevaisuus. Tulevaisuus edessä ja minä takana. Odotin tulevaisuutta. Odotin, odotin ja odotin. Sitten kun menette työelämään niin, sitten kun saat omia lapsia niin, tuttavani varoittelivat minua tulevaisuudesta. Aina tulevaisuus oli kuitenkin edelläni, enkä saanut sitä millään kiinni. Jotkut pelkäsivät tulevaisuutta ja rakastivat menneisyyttä. Minä odotin tulevaisuutta. Me nuoret elämme nyt ja suunnittelemme sinua, huusin tulevaisuudelle. Luulin jo, että tulevaisuus jatkaisi karkumatkaansa, mutta yllättäen tulevaisuus pysähtyi ja vastasi. Pidä visiosi yllä. Elämällä nykyhetkessä olet mukana rakentamassa tulevaisuutta. Näin minä teen sovun tulevaisuuden kanssa. Mitä sä haluaisit tehdä tulevaisuudessa? Mä haluaisin muuttaa ulkomaille opiskelemaan. Entä sä? Mä haluaisin olla lääkäri tai psykologi tai kissakuiskaaja tai en mä vielä oikein tiedä. En mäkään oikein tiedä. Sanotaan, että tulevaisuus on meissä nuorissa, siksi se on aika vaikea päättää, että onko se jännittävää vai pelottavaa vai innostavaa olla Entä se... jos teknologia valtaa meidät? Ja kohta Hei, tänne tuli joku! on robotti. Tai jos saadaan tekoja ja keksitään parannuskeinoja vaarallisiin sairauksiin. Entä jos ilmastonmuutos tuhoaa koko maapallon? Niin, tai jos me saadaankin pelastettua. Hei, jos tarvitsee nostaa tällaista hirveät veteli joka kerta alkaa panikoimaan. Tai entä jos me ei enää ollakaan osa tulevaisuutta? Tai jos eikä nuoria enää kuunnella. Yhteiskunnan kehittymiseen. Jos ei meillä ole mitään osallistavaa. Please, hei, oikeesti. Mut millaista se sit on se tulevaisuus? Mikä nuoria pelottaa, mikä taas innostaa? 100%. Mitä? 100% suomalaisista nuorista käyttää mediaa päivittäin. No eihän tuo yllätä. Teknologia pyörittää maailmaa. Niin? Eikö se pelota sinua? No, ei oikeastaan. Miksi? No kun siihen on jo tottunut, että se niinku pyörittää. Teknologian kehitystä ei voi estää. Miksi sitä estettäisiin? Sehän vaan helpottaa meidän elämää. Teknologia voi olla vaarallista. Mut sitähän ajetaan turvallisuutta päin. Tulevaisuudesta ei koskaan tiedä. Mut aina voi toivoa. Aina voi toivoa. Tulevaisuudessa kaikki tehdään netissä. On varmasti ihmisiä, ketkä tekee ihan niinku oikeassa elämässä. Tulevaisuudessa kaikki tehdään netissä. Mitä tarkoitat kaikella? Opiskelu, kirjojen lukeminen, ihmisten tapaaminen, työt, harrastukset. Kukaan ei enää liiku muualle, kun kaiken voi löytää netistä. On varmasti ihmisiä, ketkä tekee fyysisesti asioita. Ehkä. Mistä minä tietäisin? No kun väitit, että kaikki tehdään netissä. Ja sinä väitit, että oikeassa elämässä voi tehdä asioita. Olemme kumpikin oikeassa. No, mitä minun tulevaisuudessani teknologialla voi tehdä? Teet työt teknologialla. Käytät mediaa yhteydenpitovälineenä. Kaikkea hyödyllistä. Sosiaalinen kontakti vähenee ja kasvaa yhtä aikaa. Joillakin ihmisillä kaikki sosiaalinen elämä kohdistuu nettiin ilman mitään kontaktia ulkomaailmaan. Netistä löytää omia porukoita ja sitä kautta ei syrjäydy. Nettikiusaaminen anonyyminä, catfish, some. Onhan tuo aika paljon. Koko ajan pitää olla somessa saatavilla ja näkyvillä ja tavoitettavissa. Ettei sinua unohdeta. Annat itsestäsi kuvan somessa. Ensi vaikutelmasi somessa. Mut somehan esimerkiksi työllistää paljon. Nykyään on vaikka sosiaalisen median vaikuttajia, jotka on saanut paljon hyvää aikaan. Mutta somessahan kiusataan. Ja opitaan myös paljon typerää. Jos kerran somesta voi tehdä ammatin, niin miksi kukaan haluaisi enää kouluttautua? Mitä? Helppoa rahaa netissä. Toihan on ihan typerää. Ihan kaikki haluaa tehdä somea. Se ei estä ketään kouluttautumasta. Se vaan lisää urapolkuja. Sitä paitsi opiskelu on helpompaa, kun sen voi tehdä netissä.
teknologia siis helpottaa oppimista tulevaisuudessa. Niin just. Nuoret voi oppia enemmän helpommin, kun kaikki on vain muutaman klikkauksen päässä. Taidat olla oikeassa. Ja sitä paitsi eihän ihan kaikki kuitenkaan pyöri digitalisaatiossa kiinni, vaikka se on tosi iso ja tärkeä osa kehitystä. Vaikka ihminen keksii paljon, niin kyllä ne ennen ihmistä olleet asiatkin vielä jää ja on olemassa. Tarina tytöstä ja metsästä. Olipa kerran ihan lähellä tätä paikkaa pieni tyttö. Tyttö, joka rakasti yli ymmärryksensä kasveja, veden solinaa, eläimiä ja elämää. Suhde ympäristöön kehittyi jo kaikista niistä tunneista, joita lasta työnnettiin vaunuissaan pitkin kaupungin katuja, pururatoja ja lenkkipolkuja. Kuitenkin lapsen mieleen jäivät metsäretket, kotipiha, lähimetsän puut sekä metsäaukion purot ja polut. Kasvu jatkui. Vuodet pierivät. Tyttö ja metsä lähenivät. Metsä kuiskasi tytölle salansa. Tuolta löytäisit parhaat sienet. Ja tuolta mustikat. Tuolla on linnunpesä. Ja tuolla pehmeä mätäs. Puronsolinan suloinen sinfonia kaikui rauhoittavana ympäri aukean. Tyttö oli yhtä metsän kanssa. Hetken tyttö oli tuuli, puronsolina, maailma. Aika kului. Tyttö kasvoi ja kasvoi ja kasvoi. Tyttö muuttui. Metsä pysyi. Pian tyttö ei enää mennyt metsään. Tyttö vietti päivänsä koulussa, kävellen mustalla ja tasaisella asfaltilla metsän ohi, katsellen ohi ajavia autoja. Taustalla soivat autojen sumutorvet. Tytön illat kuluivat kaupungin hulinassa tai suojatulla kotipihalla kaukana metsän aukiosta. On surullista, kun vanhat kaverukset kasvavat erilleen, vaikka eihän se metsää haitannut. Puro solisee ilman tyttöä, linnut laulavat kuulematta ja aukion sammal tuoksuu ilmankin. Ei se kuitenkaan metsää haittaisi, jos tyttö siellä olisi. Päinvastoin. Mene vain ulos, mene vain metsään. Sinulla on sinne ikävä. Mene metsään. Elämäsi ajaa ohi. Mene metsään. Et saa siitä mitään. Mene metsään ja sinut unohdetaan. Jatka elämäsi täällä, ruutujen ja melun äärellä. Pidä ruutu kädessä. Pidä itsesi kiinni yhteyksissä ja systeemeissä. Pitkään tyttö kuunteli toista lipevää ääntä, joka viekkailla virkkeillään sitoi tytön kylmään ja polttavaan asfalttiin. Kuitenkin lakkaamatta, puron kohina, linnun laulu, kesän vilkkaus, syksyn värikkyys, talven levollisuus, kevään uudelleen syntymä. Kaikki kutsuivat tyttöä luokseen. Ensimmäinen askel oli vaikein. Tukeva asfaltti vaihtui sammalan ja mullan pehmeyteen. Sinivalon loiste sokaisi silmät hämärältä metsältä. Mutta hiljalleen ne tottuivat tähtien loisteeseen. Autojen äänet vaimenivat ja katuvalot vaihtuivat tähtiin. Tyttö käveli syömällä. Siinä ne yhä olivat. Lähimetsän kuuset, koivut ja männyt. Puro, polku, puinen silta ja pihlaja. Mukana oli uutta, jotain tytöltä unohtunutta. Rauha. Se sama iänikuinen päiväunimaisuus, joka oli tytöltä jo lapsena metsään jäänyt. Siitä aika jatkui, minne oli jäänytkin. Sinne tyttö tuli, missä oli ennen käynytkin. Tämä tunne täytyi jakaa. Se täytyi tallentaa ja elää uudestaan. Näyttää ystäville ja kertoa vanhemmille. Se täytyy kirjoittaa ylös. Se täytyy kuvata. Se täytyy videoida. Samalla se tulisi elää. Sitä kuuluisi arvostaa, vaalia ja kehittää. Sen tulisi riittää ihmisellekin, kuten se on aina riittänyt kasveille ja eläimille. En muistanut sen olevan tällaista. Se on niin tyyntä, samaan aikaan lempeää, läpitunkevaa ja kaikkivoivaa. Miten syvällä ihmisin juurissa rakkaus luontoon onkaan. Suurkaupungin sykkiviä sydämiä ovat puistot ja metsät ovat maailman keuhkot. On mukavaa vaihteeksi olla pysyvä kokonaisuus. Se on rauhoittavaa. Mutta ihminen on kokonaisuuden ja staattisuuden vihollinen.
Minä en halua olla. Minä haluan olla kytköksissä maailmaan. Minulla on ääni, jota haluan käyttää. Minä haluan jakaa sen, mitä rakastan, mitä pidän tärkeänä, mikä kuuluu tulevaisuuteen. Minä haluan vaikuttaa tulevaan. Mutta millaista se nyt sit on se tulevaisuus? Onko se turvallisuus vai turvattomuus, joka odottaa oven suussa ja katselee, kun sua pelottaa? Puistattaa, että jos sen osaakaan avata suuta ja sanoa, mikä arvelluttaa. Onko mun ajatukset edes hyviä? Koska aina on jollain suurempi visio. Se on kuin suuri televisiosta tietoa ja ajatuksia satelee. Ne kastelee mun ideat ja samalla kun mun silmät sameat painuu kohti lattiaa, niin joku ne ylös nostattaa. Pois paineet kadottaa. Irti päästää se ilonvievä rosvo ja mun kädessä on toivo. Toivo siitä, että meitä kuunnellaan ja meihin uskotaan. Toivo siitä, että me saadaan vaikuttaa ja toivo siitä, että meihin luotetaan. Toivo siitä, ettei huominen olekaan risana, vaan ihana. Että et ole täällä turhana ja olet kuin ilmestys. Ja arvaa mitä? Sinulla on merkitys. No mikä päätös tälle tapahtumalle ja mikä upea esitys. Kiitos että saatiin paljon. nähdä tämä. Vau, nyt ihan siis kylmät väreet meni kun katsoin. Todellakin, siis aivan upea. Kyllä. Tämä äsken nähty pätkä videoinstallaatiosta on osa sopimuksia tulevaisuuden kanssa taideteoskokonaisuutta, joka tuo nuorten näyn tulevaisuudesta esiin eri taiteen keinoin. Teos ja tämä video on saanut innoituksensa EU-nuorisostrategian arvoista ja sen ovat työstäneet yhteistyönä Lahden työ- ja valmennuspalveluiden nuoret valmentautujat median toimialalta ja Draamalabilta. Videoinstallaatioteos on kokonaisuudessaan nähtävissä tapahtuma-alustalla lähetysikkunan alla olevalla välilehdellä linkin takana. Ja tuon kyllä voi katsoa uudestaan monta kertaa. Esiintyjinä Sandran kanssa äskeisessä teoksessa olivat Imatran teatteritoiminnasta Tomi Pitman ja Meri Harinen. Jes, kyllä. Meillä on ollut erittäin mielenkiintoinen matka täällä näiden kahden hankkeen mukana. Ja sellainen sanonta on, että kysyvä ei eksy, niin haluatko vielä avata meille, että mistä me voitaisiin saada vielä vähän lisätietoa liittyen näihin ohjelmiin, jos tulee jotain kysyttävää? No ihan niin kuin meidän pääjohtajakin sanoi, niin opetushallituksessa ollaan kyllä valmiita auttamaan. Eli lisätietoja löytyy meidän verkkosivuilta ensinnäkin. Siellä voi liittyä meidän sähköpostilistoihin ja muihin tiedotuskanaviin, tilata uutiskirjeitä meiltä. Ja sitten löytyy semmoinen kalenteri, mistä on kaikki infotilaisuudet, erinäköiset koulutukset, myös ihan sisällöllisiä temaattisia seminaareja, jos kiinnostaa joku näistä teemoista, mistä me ollaan tänään niin kuin puhuttukin. Et siellä on aika paljon ohjeita ja lisätietoja. Mutta ennen kaikkea ehkä meidän henkilöstö opetushallituksessa, jolta voi kysyä lisää, että konsultoidaan mielellään. Kyllä, se on juuri näin. Muistakaa ottaa lisää selkoa näistä asioista. Muistatko Sandra, kun ihan lähetyksen ja matkan alussa me yhdessä kyseltiin, että miltä sektorilta meidän katsojat oikein on? Joo. Olisiko tässä vaiheessa kivaa nähdä ne lopulliset tulokset, että ketä kaikkia teitä oikein oli? Kyllä, mennään. Sieltä ruutuun ilmestyy. Mitäs siellä on? No siellä on muun muassa, ehkä siis eniten on korkeakoulutussektori edustettuna, myös ammatillinen koulutus, nuorisoala ja yleissivistävä koulutus on siellä edustettuna. Liikunta- ja urheilu- ja vapaaehtoistoiminnastakin meillä on väkeä paikalla. Kyllä, eli hyvin monialaista porukkaa on meillä ollut tänään täällä mukana. Kyllä, ihanaa kun olette olleet siellä. Niinpä. Tässä vaiheessa lähetystä meidän kaikkien puolesta niin haluaisin kiittää teitä, että olitte meidän mukana matkalla. Se jäi kyllä itselläni mieleen. Se inspiroi, antoi uusia vastauksia ja uusia kysymyksiä, joihin hakea vastausta. Eikö se ole hyvän tapahtuman merkki? Sehän on erinomaisen tapahtuman merkki. Yksi semmoinen seurattava asia on juuri ne screenillä mainitutkin Erasmus Days. Mä haluan vielä niitä alleviivata tässä tulevina päivinä. Ne alkavat siis huomenna ja 14-16.10. Ja silloin monet hankkeet, toimijat kertoo omista Erasmus-hankkeistaan, toiminnoistaan, kokemuksistaan verkossa ja livenäkin. Eli kannattaa seurata hashtageja ja tätä toimintaa, mitä tulee. Ja tämähän on eurooppalainen, eli ihan ja ympäri maailmaa oikeastaan tapahtumia. Eli tuhansia tapahtumia ja seurattavaa riittää. Et sieltäkin saa aika paljon lisää tietoa. Mahtavaa. Muistakaa aloittaa uusien oppimismatkojen suunnittelu, sillä oppiminen muuttaa elämää ja avartaa maailmaa. Uudet mahdollisuudet, ne alkaa tästä hetkestä. Me ollaan yhdessä vahvoja. Kiitoksia tästä päivästä.
Nyt me varmaan vilkutellaan ja toivotetaan oikein hyvää syksyn jatkoa. Näkemisiin. Moi moi.